Niin, tervetuloa kaikille Ursan pimennysliveen. Erittäin jännittävää. Tervetuloa kaikki. Meillä on poikkeuksellisen paljon mediakiinnostustakin tänään. Tätä lähetystä seuraa MTV ja Iltalehti sivuillansa. Ja tervetuloa sitäkin kautta kaikki, koska sieltä sitten alkaakaan striimi. Me tässä alussa, mä kerron vähän tämän lähetyksen sisällöstä ja rakenteesta. Kanssani täällä on Tuukka Perhoniemi, joka ehkä saa, no niin, hei Tuukka, laita äänetkin Moikka. Päälle. Yes. Moi. Olin piilossa, en ole enää piilossa. Piilotin sut väkisin tuossa alussa. Eli meillä alkaa paikat pimentyä. Tuossa varhaisimmillaan Maarianhaminassa 12.44, jos sekunnin tarkkuudella mennään. Ja siitä sitten eteenpäin. Tässä me ihan tässä alussa kerrotaan vähän näistä tavoista havaita tätä pimennystä turvallisesti. Jos tänään on ensimmäinen päivä, kun olette saaneet selville siitä, että tämmöinen pimennys on, niin teillä on ollut vähänaisesti aikaa valmistautua tähän. Oleellinen pointti on se, että älkää olko typeriä katsoessanne kohti aurinkoa. Tietäkää, mitä teette. Ja mä annan nyt tässä samantien viestikapulan Tuukalle, joka voisi kertoa vähän, että miten tässä nyt kannattaa toimia, kun pimennyskohta alkaa. Jeps, eli joku on ehkä aikaisemminkin kuullut sanottavan auringosta, että sitä ei saa katsoa. Se on liian kirkas ja se vahingoittaa näköä. Eli menemättä sen kummemmin siihen, että mitä kaikkea säteilyä sieltä auringosta tulee, niin sieltähän tulee muun muassa infrapunasäteilyä, joka sitten vahingoittaa meidän verkkokalvoja. Sitä ei huomaa itse, koska silmässä siellä verkkokalvoilla ei ole tuntohermoja, ja sitten myöhemmin vasta saattaa havaita, että jotain on tapahtunut. Eli ei pidä katsoa suoraan aurinkoon paljain silmin ilman mitään suojaimia. Miten sen sitten voi tehdä? On muutama eri vaihtoehto. Jotkut ovat jo etukäteen hommanneet tällaiset lasit, ja mä laitan täältä vähän parempaa näkymää, niin noin paljon parempaa näkymää, niin mä näytän näitä mun varusteita. Eli jotkut on hommanneet etukäteen lasit, auringonpimennyslasit, jossa on tuommoinen kalvo, joka päästää vain 100 000 osan siitä auringonvalosta, eli näillä on turvallista katsoa. Jos nyt satut olemaan just Ursan toimiston vieressä, niin sieltä kannattaa käydä kysymässä, että onko näitä vielä jäljellä. Muuten on liian myöhäistä, mutta ei hätä. Toinen vaihtoehto havaita turvallisesti aurinkoa on projisoida sen kuva jollekin pinnalle. Jos on kotona kiikarit, niin sen voi tehdä niin, että kun aurinko paistaa tuolta, niin laittaa kiikarit osoittamaan näin päin siihen suuntaan. Ja sitten tänne puolelle kiikareita tasainen pinta, mihin se aurinkon kuva tulee. Silloin aurinkon säteet kulkee kiikareiden läpi, mielellään ehkä laittaa myös toisen tulpan tuohon kiinni. Ja ei missään nimessä pidä silloin itse katsoa kiikareihin, vaan katsoa vaan siihen pintaan, mihin se aurinkon kuva on tullut. Se on vähän semmoista kikkailua, että saa sen niin kuin osumaan siihen kohdilleen, mutta se on mahdollista. Myös jos haluaa välttää sitä sen kiikarinkin kuumenemista, niin kannattaa ehkä välillä pitää breikkejä sen kanssa ja sitten sen avoimen töötän päälle voisit laittaa vaikka foliota ja tökätä siihen vähän pienemmän aukon. Joo. Sieltä tulee valoa vähän vähemmän sitten. Kyllä. Eli ei niillä kiikarillakaan voi ehkä semmoinen 2-3 minuuttia maksimissaan. Sama kuin noilla laseilla. 3 minuuttia maksimissaan suoraa katselua aurinkoon. Sitten vielä kolmas vaihtoehto, jos ei ole laseja eikä ole kiikareita, niin itselläni kesti 5 minuuttia, kun askartelin tällaisen pöntön, pahvilaatikon löysin tuolta nurkista, ja tein yhteen sivuun pienen reijän tohon, minkä peitin jogurttipurkin foliolla, ja siihen tein ompeluneulalla alle millin kokoisen pienen reijän. Ja näitä on vähän eri mallisia. Tähän mä tein tämmöisen katseluaukon, että sitten mä voin katsoa näin, tuonne sisälle, niin että aurinko on nyt selän takana. Ja auringon valo menee siitä neulan silmäreijästä tänne pahvilaatikon sisälle, ja mä katson tästä kurkistusaukosta
niin silloin kun sen taas osoittaa oikein, niin että aurinko tosiaan tulee selän takaa, niin tuolta näkee tämän kokoisella laatikolla semmoisen sentin kokoisen pienen aurinkopallurakuvan, missä on ihan terävät reunat, ja sitten kun se kuu alkaa lipua siihen eteen, niin se myös näkyy siellä hyvin. 5 minuutissa voi rakentaa tuollaisen, jos löytyy pahvilaatikko, teippiä, sakset ja jogurttipurkin kanssa. Tai folioa ihan vaan. Tai foliota, mutta folio repee helposti, semmoinen keittiöfolio. Että siinä mielessä se jogurttipurkin kansi, mä leikkasin vaan 1/4 siihen, jotta mä saatoin tehdä kavereille lisää näitä, tai ne voi tulla pyytää multa, että onko sitä vielä. Nyt sun pitää kertoa, missä sä tehtailet näitä sun tötsiä, että meidän katsojat Joo. voi tulla jonottamaan sun tötsiä. Joo, mä oon täällä Orimattilassa, mutta jogurttipurkkeja saa joka kaupasta, ja hämmästyttävän yleistä on myös, että pahvilaatikkoja loihuu siellä täällä. Erityisesti tänä vuonna, ainakin niin, kyllä. Joo. Ne on kulkenut postissa ahkerasti. Mä voisin näyttää vielä pari mahdollisuutta. Mulla on pari kuvaa siitä, että miten tätä projisointia voi tehdä. Tässä on kuvaa tuolta vuodelta. Me otettiin näitä kuvia paljon 2015, kun oli Suomen alueella näky aika siis syvä, se oli niin syvä pimennys, että Utsjoellakin peitti 98% auringon halkasijasta ja Helsingissäkin tosi paljon, mutta en enää muista. No, se on nyt tämä Ursan. Just selostuksen päälle. YKK. Näin, sori, meillä vähän panelistit täällä huutelee, mutta jatketaan. Eli me tehtiin tällaisia isompia pönttöjä, minne mahtui oikein koko pää sinne sisään. Ja tuossa oli niin kuin katsojan pään yläpuolella oli se folioaukko, ja noin selkeä kuva auringosta sitten sinne. Toi nyt on tietysti, ei ole pimennyksen aikaan otettu, mutta näette, että se on tosi selvärajainen, mitä sinne tulee. Ja sitten lisäksi, Eli tuossa Annen pään ja hanskan välissä näkyy mustassa kohdassa pieni valkoinen pyörällä, ja se on se auringon kuva siellä projisointipöntön sisällä. Kiitos Tuukka, erinomaista tiedeviestintää, juuri näin. Siellä oli myöskin sinne seinään liimattu pieni vaalea kartongin pala, että se näkyi vielä vähän selkeämmin, muistaakseni me näin se tehtiin. Tuonne ei näe, kun se on niin pimeätä siellä pöntössä, mutta voin kertoa, että jos ei ole riittävän tyhmä olo vielä muuten, niin aina voi sitten pistää pöntön päähän ja mennä havaitsemaan vähän pimennystä. Mutta sitten tämmöinen tosi helppo konsti, mikä ei vaadi edes mitään askartelua sen kummemmin, on, jaha, hopsis, tässä se olikin tällä puolella, tällainen, eli jonkun tiheälehväisen puun alle menette, minne tulee tuollaisia auringon läikkiä sinne maahan lehvästön läpi, sinne tuommoinen valkoinen kartonki siihen alle, ja kun pimennys ei ole vielä alkanut, näkyy pyöreitä, pallukoita, valopallukoita siinä paperilla, ne on siis auringon kuvia, puu toimii tässä luonnonomana neulareikakamerana, ja sitten pimennyksen edetessä ne muuttuu tuollaisiksi sirppimäisiksi, ja sitten taas pikkuhiljaa pyöreiksi. Eli tämä on tämmöinen hyvin havainnollinen siinä sitten, kun lapset kysyy, että mites tämä oikein tapahtuu, niin pääsee seikkailemaan Wikipediaan sitten, että mistä ihmeestä tässä oikein on kyse. Tämän kuvan on ottanut Suvi Huoveliin, en ehtinyt kiireessäni merkitä, että mistä tässä on kyse tässä kuvassa tai kuka sen on ottanut. Mut joo, näin. Ja hyvä. Täällä kyselläänkin näitä kellonaikoja jo, eli hyvä. Käydäänpä ne läpi seuraavaksi. Erittäin hyvä pointti, ne on mulla täällä, olen tehnyt tämmöisen hienon taulukon, taas saan jakaa näyttöä. Tässä Annen taulukossa ei ole ihan jokaista kaupunkia ja kylää Suomessa kerrottu, mutta muutaman minuutin tarkkuudella tai parin minuutin, 3, 4, 10 minuutin tarkkuudella se alkaa suunnilleen samalla hetkellä. Et jos on Vantaalla katsomassa ja täällä kerrotaan vaan, että no Helsingissä alkaa tuolloin, niin sekin riippuu vähän, missä kohdassa Vantaatta on. Et kannattaa olla muutaman minuutin etuajassa kyllä valmiina.
Joo, ja sanotaan näin, että kun se pimennys alkaa, niin siis ylipäätään tämä koko pimennys, sehän etenee erittäin hitaasti, ja verkkaisesti se kestää melkein 2,5 tuntia, vähän riippuen paikkakunnasta, ja se nyt alkaa tuossa vähän ennen kello 13, ja on suunnilleen syvimmillään noin kello 14, ja sitten se loppuu vähän 3 jälkeen, että ei näillä tarkoilla ajoilla, silloin kun se on syvimmillään se hetki, niin ei silloin nyt tapahdu mitään drastista juuri sillä hetkellä, että noin minuuttia ennen tai minuuttia sen jälkeen, niin tilanne on käytännössä ihan sama, että et sillä lailla tässä ei tarvitse olla sekuntikellon kanssa liikkeellä. Vähän tarkemmin sitten, miltä se nyt suunnilleen näyttää ympäri Suomea. Tässä on tämä, mikä Tuukallakin näkyy tuossa selän takana. Kuvaa tästä pimennyksen syvyydestä eri paikkakunnilla. Tästä me nähdään, että pohjoisimmassa Lapissa se on kaikkein syvin tämä pimennys. Ja sitten se ei ihan niin syväksi. Sitten täällä etelässä Helsinki, Maarianhamina, niin se on noin 40%, mitä siitä auringon kiekon halkaisijasta sitten on peitossa. Tuossa on Utsjoen ja Helsingin tilanteet. Ja me saadaan tässä pitkin päivää, me otetaan yhteyttä paikallisiin tähtiyhdistyksiin, kysellään vähän, että miten siellä menee, kuinka pimennys on lähtenyt käyntiin ja näin, mutta me tehdään sitä tuossa kello 3 jälkeen, ja sitten kun se pimennys on syvimmillään tai niillä kieppeillä, niin me pistetään tämä lähetys ei pois päältä, vaan tauolle sillä lailla, että itse kukin niin kyetessään voi mennä ulos sitä katsomaan, ja Tuukka ja minäkin pääsemme sitä katsomaan, ja me siis suunnilleen 1:55 pistetään täältä äänet pois, laitetaan vaan suoraa kuvaa Espoosta, ja kohta katsotaankin, että miltä siellä näyttää livestreamit, ja sitten jatketaan tuossa suunnilleen 1:40. Olemme taas Tuukka ja minä täällä äänessä, ja sitten se syvin vaihe on ohi, ja mä uumoilen, että siinä kohtaa ainakin osalta porukkaa lopsahtaa tämä kiinnostus, lopahtaa kiinnostus, mutta tosiaan pimennys tähän jatkuu vielä, ja sitten me jutellaan vielä lisää näistä pimennysasioista. Siinä meillä on tässä alussa on vähän tiukkakin jopa tämä aikataulu just noiden paikallisyhdistysten kanssa, mutta eiköhän tämä tästä. Uskon, että tulee aika mielenkiintoinen lähetys tästä, ja onhan tämä nyt siis tosi, me just tuossa ajattelin, että meillä on siis vuoden niin kuin eeppisin taivaan tapahtuma, meillä on lähes koko Suomessa käytännössä pilvetöntä. Meillä on tämmöinen mieletön webinaari, jossa on nyt 400 katsojaa jo tässä vaiheessa. Meillä on 2 Suomen suurimmista medioista livestriimaa tätä meidän lähetystä tästä eteenpäin, ja meillä on 7 paikallisyhdistystä meidän kanssa juttelemassa tästä asiasta, ja meidän Kaivarin tornioltakin pitäisi vielä saada kuvaa, ellei siellä ole mennyt asiat ongelmallisiksi, mutta sitä me nähdään kohta. Eli ikään kuin ainakin nämä edellytykset on kunnossa. Nyt vähän, että miten täällä voi kysyä kysymyksiä. Kun on huomattu, chatin kautta pystyy esittämään meille kysymyksiä. Myöskin tuolla on tuommoinen 2 puhekuplan kuvake. Todennäköisesti jos viette hiirtä tuonne ruudun alalaitaan, sieltä löytyy tämmöinen Q&A-painike, niin siinä sitten sitä kautta myöskin voi esittää meille kysymyksiä, jotka on sitten, niitä eivät muut näe, jos haluaa vaivihkaa yksityisesti kysyä asioita. Täällä jo kuue taassa kysytään, saammeko nähdä videota pimennyksestä? Kyllä, saatte, sikäli kun teknologia sen meille mahdollistaa. Pitäisi ainakin, me saadaan Espoosta Kimmo Lehtisen striimin läpi saadaan kuvaa auringosta, ja sen mä aion aivan juuri katsoa, että sen voisi ehkä jo tässä alkanut tai kohta alkaa, ja itse asiassa toinenkin kysymys liittyy samaan, eli siis tulee suoraa videota auringosta pimennyksen aikana, mutta joutuu kyllä kuuntelemaan myöskin meidän mölinöitä, että asiasta ei valitettavasti pääse mihinkään. Ja tuossa Anne kuittasi jo tuon sään aika hyvin, että hyvin laajalti näyttäisi olevan pilvetöntä,
Mutta kun katsoo Ilmatieteen laitokselta, niin siellä mitä pohjoisempana ollaan, niin, ja ikään kuin parhaissa pimennyspaikoissa sen pimennyksen puolesta, niin siellä on suurin todennäköisyys, että on enemmän kuin puolipilvistä jossain siellä pohjoisessa Utsjoki, Kilpisjärvi. Ja sieltä voi tietysti, me kuullaan Utsjoeltakin sitten kommentteja, niin sinne chattiin voi myös laittaa, että jos omalla paikkakunnalla onkin ihan pilvessä. Tai että aurinko paistaa. Kyllä. Ja niin nyt meillä itse asiassa onkin täällä pieni hetki. Meillä on Ursan kaivopuiston yhteys on meillä täällä jo olemassa. Ja me ehkä saadaan sieltä kohta kuvaa kaivarista, mutta tässä on jo, te näette mun selaimessa, tässä on siis Kimmo Lehtisen kuvaa Espoosta. Tässä on nyt aurinko, siellä ei pimennys ole vielä ihan alkanut, se alkaa noin 6 minuutin kuluttua. Eli vielä ei tässä kuuta näy. Tämä kuva on kuvattu niin sanotun H-alfa-suotimen läpi. Haluatko Tuukka kertoa, mistä on? Joo. Tässä äsken, kun puhuttiin noista turvallisista keinoista katsella aurinkoa, niin kaukoputkilla, kun sitä havaitsee, niin siihen tietysti pitää laittaa jonkinnäköinen suodin sen kaukoputken eteen, eli kaukoputken ja auringon väliin. Ja kaksi yleisintä suodinta, mitä käytetään, on, toinen on nimeltään harmaa suodin, joka käytännössä on joko semmoinen hitsaajan lasi, itse asiassa mitä en muistanut mainita tuossa aluksi, hitsaajan lasi numero 14, ei ne pienemmät numerot, niin 14, ja sitä tummemmat on turvallisia auringon katseluun. Siellä Annella onkin aika coolin näköinen hitsaajan lasi, tuohon vielä pokat päälle, niin se olisi hieno. Aikaisempina vuosina on saatettu mainostaa, että joku 13, 12, ehkä 11kin kelpaisi tässä. Ja periaatteessa riippuu nyt siitä, että kuinka syvä se pimennys on, mutta 14 on se turvallinen hitsaajan lasi. Ja kaukoputkissa suotimet, siis harmaa suodin, on periaatteessa semmoinen hitsaajan lasi tai sitten tällaista kalvoa, mitä tässä myös tässä auringonpimennyslaseissa on, joka päästää vaan sitten sen suunnilleen 100 000 osan läpi siitä, ja aurinkoa voi katsoa turvallisesti myös laitteen lävitse. H-alfasuodin taas on semmoinen H, tarkoittaa vetyä, joka päästää vaan vedyn aallon pituudella tulevat valonsäteet sitten sieltä auringosta siihen kaukoputkeen. Auringosta suurin osa on vetyä, eli se näkyy hyvin sen suotimen läpi, mutta se on edelleen turvallista katsoa, ja siinä aurinko näyttää sellaiselta vähän suotimesta taas riippuen kirkkaan punaiselta tai tuollaiselta punertavan orassilta. Ja siinä itse asiassa näkyy myös sitten monesti niitä purkauksia siinä auringon reunoilla tai keskellä, ja sitä auringon pinnan rakennetta, niitä raemaisia granuloita, jossa kaasu virtaa, toisin kuin sitten jos katsotte nyt aurinkonpimennyslaseilla, niin se näyttää aika pieneltä ja ihan tasaiselta valkoiselta pallolta. Saataisikohan me mahdollisesti kuvaa nyt kaivopuiston tähtitornilta. Meillä on siellä Paula Virtanen. Hänellä on järjestelmäkamera kiinni meillä siellä kaukoputkessa. Kuuleekohan Paula nyt minun? Joo, kyllä. Kuulee. Tästä kännystä mä en saa näköjään videota vielä esille. Okei. No odotetaan, sitten me voidaan seurata. Tämä känny kertoo, että hosti on estänyt ton videon laittamisen päälle. Aha, okei. Joo. Laitetaan sieltä, nyt saat videota päälle. Vielähän täällä ei ole mitään no niin. Sun haluaa käyttää kameraa. Joo, tervehdys. Mä oon tässä kännyn parassa. Täällä on täällä tähtitornilla, kuten näkyy tällainen toinenkin putki. Mulla on siinä kamera kiinni, mutta en ole vielä saanut siitä kuvaa kytkettyä tuohon mun tietokoneeseen ollenkaan. Sittenhän toinen on, mitä mä ajattelin. Täällä on tämmöinen kiva
Senestroni siinäkin on tämmöinen niin sanottu harmaa suodin päällä, mutta mulla on tuolla projisointitasolla kyllä jo auringon kuvaa. Vaihdan tämän kameran. Selvä. Jos mä osaan tämän kameran vaihtaa tähän ulkokameraan. Ja jos et saa, niin... Aha, tuolla on näköjään tämä meidän toinen tuli ja miksu tuolla oven takana. Jospa me otetaan Espoosta kuvaa tällä hetkellä. No niin, me otetaan Espoosta kuvaa tähän väliin ja katsellaan nyt sitten tämä pimennyksen alku Espoosta käsin. Ei mitään ongelmaa. Ja tässähän nyt siis pimennys on ehtinyt jo alkaa osittain joissain puolilla maata ja se aivan kohta alkaa myöskin Espoossa. Ja se, mitä me tullaan kohta näkemään, on se, että tuohon auringon kiekkon siihen tuohon reunaan alkaa painua kuun kuperaposki. Osaatko Tuukka katsoa nyt tuosta? Mä en ole ihan varma, että onko tässä kuvaa käännetty. Niin, kun, tässä näkyy nimittäin vähän tätä granulaatiota ja muutamia tuollaisia aktiivisia alueita tuossa auringon pinnalla. Ne näkyy tuolla siinä vaaleina läikkinä. Ja myöskin tuossa on nämmöinen tumma vähän tuolla sieltä karvalta näyttävä asia tuosta keskipisteestä ala vasemmalle. Ja se on varmasti tämmöinen niin sanottu protuberanssi, eli tämmöinen auringon pinnasta kohoava tämmöinen kahvamainen asia, jossa auringon magneettikenttä tekee tällaisen loopin tuosta pinnan läpi ja nostaa sitä plasmaa, auringon plasmaa sitten. Se näkyy hyvin tässä H-alfa-suotimessa, mutta sitten harmaa-suotimessa esimerkiksi ei näkyisi. Tuosta se, että mistä suunnasta tuossa tulee, niin kun en muista täsmälleen, että minkä näköinen pilkku juuri tällä hetkellä on missäkin kohdassa, niin vähän kääntelemällä siellä kulmaprismaa tai muuta, niin se voi kääntyä myös se suunta. Että tämä voi olla tämmöinen arvauspeli, tai sitten joku, kenellä on sama näkymä tuohon siellä jossain, niin voi laittaa chattiin, että se tulee sieltä tai täältä. Mun arvaus on kuitenkin, että se tulee tuosta oikealta kello 3 tienoilta. Mutta mä oon ihan väärässä, koska näiden tähtitaivaan kohteiden, pyöreiden kohteiden, kuten auringon ja kuun katselussahan on se, että aurinko näyttää kutakuinkin samanlaiselta, käänsi sen miten päin tahansa siinä kaukoputkessa. Ja nyt ne tunnistettavat piirteet on tosiaan vaan noi auringon pilkut ja toi protuberanssi tuossa. Ja sitten jos ei muista, että missä kohdassa just ne nyt pitäisi olla, kun aurinkokin pyörii, niin siitä tämä epävarmuus. Ja siis toihan on, pimennys on siis alkanut, eli niin sanottu ensimmäinen kontakti on tapahtunut, mutta kuten havaitaan, niin sitä ei helpolla näe tässä aivan alussa. Ja odotellaan kaikessa rauhassa tässä vielä, että se pääsee tässä sitten käyntiin. Täällä kysytään linkkiä videoon oletettavasti tähän live-striimiin, mitä me katsotaan tälläkin hetkellä. Nyt siis todella tätä Kimmo Lehtisen striimiä, mitä mekin tässä katsellaan, voi mennä suoraankin katsomaan. Linkki sinne löytyy osoitteesta ursa.fi/pimennyslive. Me on kerätty sinne kaikkia näitä Suomen alueella tehtäviä suoria lähetyksiä. Muun muassa Tampereen Ursalla on oma lähetys. Salon seudun Ursalla Ursalolla ainakin piti olla, mutta en ole nyt ehtinyt katsoa, ovatko saaneet sitä käyntiin. Ja sitten on tämä Kimmo Lehtisen striimi. Tässä ei ole mitään pulinoita päällä. En ole aivan varma, että aikovatko nuo tähtiyhdistykset selostaa näitä. Espoon videossa auringon yli menee kaarevia viivoja. Nämä on nyt tällaista niin kuin artefaktia, jotka tulee tästä kuvaamisesta, eli ne eivät näy auringossa ollenkaan. Ne eivät ja, ole nyt siis... tuolla, ja tuolla myös sanotaan, että kello 6 ja 7 välistä tässä asennossa tuolla meillä
se aurinko pitäisi tulla ja siellä joku näkee, Miranda näkee, että miten pimennys alkoi alakulmasta. Niin, nyt kun vaan pääsisi itsekin sinne ulos, ihan kohta pääsi. Täällä kysytään, minkä kokoinen teleobjektiivi on käytössä videossa. Valitettavasti me ei tiedetä Kimmo Lehtisen. Nyt mä näen sen hyvin tuosta, joo. Lommon. Kyllä, lommo näkyy. Kyllä, itse asiassa, joo. En tiedä, näettekö mun kursoria, mutta täällä lommo pilkistää. Jostain vuotaa vähän ääntä nyt tähän meidän lähetykseen. Otetaan katsoa. Eli meillä on videokuva myöhässä reippaasti, täällä sanotaan. Se on hyvä tietää. Koitetaan katsoa, saisiko tätä vähän virkistettyä, tätä meidän näkymää. Täällähän kun näitä katsellaan, näitä pimennyksiä, niin ensimmäinen kontakti, juuri se, kun ensimmäisen kerran se lipuu siihen auringon eteen toi kuu, niin on semmoinen ensimmäinen huomiota tai kiinnostusta herättävä kohta. Silloin mitä isompi pimennys, niin siinä vaiheessa alkaa riemujuhlat. Että täällä ollaan aika maltillisia siihen nähden. Ja täällä toivoakseni onkin nyt sitten näkyy tämä vähän virkistetty versio, jossa tosiaan toi näkyy paljon enemmän. Olemme ajan tasalla nyt tässä pimennyksessä. Sori tästä. Katsellaan tätä nyt tässä. Pitäisiköhän vielä kertoa jotain, mitä meillä ei vielä ollut tuosta suorasta. Nyt eli siis ehkä voi sen verran voisi kerrata, eli nyt jos meille on tullut lisää katsojia tässä sen jälkeen, eikä kuulleet ihan tarkkaan noita turvallisuusohjeita, mitä annettiin, miten voi katsella tätä turvallisesti, niin näitä ohjeita löytyy Ursan sivuilta, esimerkiksi osoitteesta ursa.fi/havaitse-aurinkoa-turvallisesti. Sieltä pääsee suoraan sille sivulle, mutta nämä kaikki linkit löytyy suoraan sivulta ursa.fi/pimennyslive, yhteen pimennyslive. Ja itse asiassa laitoin linkin tuonne chattiin, joka näyttää kyllä pimennys2021.html:ltä. Se on toi meidän lehdistötiedotteen osoite. No, totta, mutta siellä saa ne turvallisuusohjeet. Sieltä löytyy kyllä, ja sieltä löytyy myöskin nämä sitten pimennysajat eri paikkakunnille muun muassa. Mä ajattelin, että voitaisiin vähän katsoa, ai meillä onkin joku osaa kertoa tämän teleobjektiivin, Lund LS50THA. Ja hyvä. Mä mietin sitä, että meillä on näitä paikallisyhdistyksiä täällä linjoilla, niin vaikka tässä nyt olisi pari minuuttia vaan siihen, kun ajateltiin, että aloitetaan, niin olisikohan Turun Ursasta Mika Aarnio jo kuulolla? Kuulolla ollaan ja... Saatko jaettua kuvaa? Se on varmaan sama, että olet estänyt. Pitäisi, just annoin sulle luvan kyllä jakaa kuvaa. No niin. Mitäs Turkuun kuuluu? Teillä vissiin satoa aamulla vähän se. No se on kyllä sitä jossain välissä vähän se. Kun mä yritän tästä löytää, että mä saisin ton toisen kameran, eli etukameran toimintaan. Joo. No niin, ensin Mika, sitten Mikan varjo. Mika heittää pitkän varjon. Kyllä. Näkyykö siinä kuvassa mitään? Näkyy. Se, väärin päin lukee, kyllä. Turun mutta... Ursa, käännä se toisten päin. Joo, käännetään siis kännykkä ympäri. Toi onkin hieno. Onko tässä idea se, että nyt nuo pisteet sitten näyttää sen pimennyksen vaiheen? Kyllä, siitä
sitten pikkuhiljaa niistä tulee reiällisiä, tai niistä lohkaistaan pala pois aina. Okay. Ne ovat kamera obskuroit. Eli sulla on tuossa joku pahvi läpyskä, mihin sä oot pistellyt. Kyllä. Anoni. Siihen neulalla se pieniä reikiä. Joo. Mites Turun Ursa seuraa pimennystä tänään? Kyllä me täällä, no meitä on tornilla on muutama ihminen tässä katselemassa. Ja... Mä en tällä hetkellä näe itse näytöstä yhtään mitään, kun täällä on niin kirkasta. Onko mulla edes kuva oikeinpäin? On se. Joo. Mites nyt, jos meillä olisi turkulaisia täällä kuuntelemassa, katselemassa tätä meidän lähetystä, onko heidän mahdollista tulla havaitsemaan myöskin aurinkoa sinne teille paikan päälle? Kyllä, tänne voi tulla katsomaan. Missä te olette tarkalleen ottaen? Mehän olemme tietysti, näytetään nyt, missä meidän tähtitorni on. Näkyykö kuvassa? Näkyy. Eli mehän olemme suomalainen ainoa tähtiharrastus, jolla on oma leikkipuisto. Pahus. eli missä te olette tarkalleen ottaen? Miten sinne Iso pääsee? Heikkilän tähtitornilla. Iso Heikkilän tähtitornilla. Eli siellä, jos olette lähistöllä, sinne voi mennä. Mm. Te pidätte siellä turvavälit ja muuten olette nätisti. Joo. Turvallisesti. Joo. Ja. Hei, kiitos. Mä voin näyttää näkymän vielä tuosta kaukoputkelta, jos mä saan sen käännettyä sen verran kohdalleen, että mä näen sen, miltä täällä aurinko näyttää. Ihan tällaista kesäistä tekemisen meininkiä selvästi. Kyllä. Ja kuin elokuvissa sukellaamme kaukoputken sisään. Joo. Ja se aivan pitäisi kohdistaa se oikein siihen. Ei sieltä alkaa, joo, melkein jo tuli. On erilaisia tapoja valokuvata taivaan ilmiöitä. Ja yksi semmoinen helpoin, sitä kutsutaan digiscopingiksi, joka periaatteessa, ja siinä se näkyykin jo, periaatteessa on se, että vaan kaukoputken okulaarin, eli sen, mihin katsotaan, niin päälle laittaa kameran, vaikka kännykkäkameran, ja siitä raps, ja videopakin se näköjään tuosta noin hyvin lähtee. Joo. Hyvä juttu. Jos siitä löytyy kolo, niin se on tosiaan ton verran syöty täällä. Hyvä hetkellä. Juttu. Turun tilanne tarkastettu. Kiitoksia Mika, ja me jatketaan meidän yhdistyksissä sitten eteenpäin. Katsotaan, onko meillä mikäs onkos meillä Ursalo, eli Ursan seudun tähtiharrastusyhdistys. Meillä on sieltä Pekka Mikkola. Joo, täällä ollaan. Kuuluuko sinne päin? Kuuluu kyllä, ja sulla on lupa myöskin jakaa näyttöä. Joo, katsotaanpas hetki. Mahtaako näkyä jotain? Ei näy ainakaan vielä. Ai niin, sä haluat jakaa näyttöä. Joo. Pieni hetki. Noin pitäisi olla sulla oikeus tehdä sitä. Noniin. Eli Ursalolla on oma myöskin livestriimi. Joo, meillä on tuommoinen Ursalo Studio-niminen kanava tuolla YouTubessa. Ja me parasta aikaa sitten striimataan tästä kaukoputkesta kuvaa tänne Ursalo Studio-kanavalle. Ja täältä pimennys näyttää Salossa Halikon tähtitornilla tällä hetkellä. Hyvän näköistä. Lähes pilvettömältä taivaalta paistaa aurinko ja pimennys on edennyt jo jonkun aikaa. Se on alkanut täällä Salossa noin 15 minuuttia sitten, ja niin kuin näkyy, niin auringosta on jo aikamoinen pala peittynyt. Kyllä. Mites ja teillä, anteeksi, jatka. Joo, ei mitään sen kummempaa. Eli meillä on täällä nyt sitten kolme kaveria striimaamassa tänne, ja nyt oikeastaan muuta yleisöä ei olekaan sitten kuin YouTube-kanavan kautta, että täällä ei paikan päällä varsinaisesti ole yleisöä tällä hetkellä. Ja ajateltiin, että striimataan pelkästään. 63 seuraajaa. Noniin. Pekka,
63 seuraajaa. Joo, meidän omalla kanavalla on näköjään tuli just tieto 63 seuraajaa. Hyvä. Juuri nyt saatte muutama sata lisää. Joo, eli pistää hakusanaksi Ursalo Studio, niin sillä löytyy kanava. Mä laitoin tuonne Zoom-webinaarimme chattiin sen linkin Ursan pimennyslive-sivulle, ja siitä kun kelaa alas, niin siellä on nämä jaossa nämä, myös tämä Ursalon linkki. Kyllä. Ei löydy suoraan se livestriimi, mutta se kanavan linkki löytyy sieltä, koska mä en tiennyt sen livestriimin suoraa linkkiä vielä aikaisemmin. Se livestriimilinkki tuli vasta äsken, kun me laitettiin pystyyn tämä systeemi. Se ei aiemmin ollutkaan vielä pystyssä. Aivan oikein, joo. Okei, hieno juttu. Eli sinne ei voi tulla suoraan paikan päälle, mutta voi seurata sitten verkosta tätä. Joo, jos ihmiset on töissä, niin siinä voi sivusilmällä vilkaista aina silloin tällöin, että mitä tapahtuu. Kerrotko vielä Pekka kahdella lauseella, että minkä takia sulla toi aurinko näyttää vihreältä? Meillä on tässä kaksi suodattinta peräkanaa, eli tietysti toi aurinkokalvo on tuolla kaukoputken ihan ensimmäisenä, ja sitten meillä on nyt vielä vähän lisävaimennusta, tulee tämmöistä valosaastesuotimesta, ja nämä yhdessä varmaan tekee tämän värin tämmöiseksi vähän poikkeukselliseksi. Aivan. Eli se valosaastesuodin laitetaan sinne okulaariin, ruuvataan siihen väliin. Joo. Se on siellä välissä. Ja sitten tuossa kaukoputken keulilla on tämmöinen koko aukon aurinkosuodin sitten vielä. Nyt ymmärrän hyvin. Kiitos. Hyvä juttu. Hei, kiitoksia Pekka älyttömän paljon tästä jaosta ja terveisistä Salosta. Me voitaisiin vielä siirtyä tästä tuonne Jokioisille, jossa on sitten meillä linjoilla Lounais-Hämeen Uranus ja sieltä sitten Timo. Kyllä vaan, kuuluuko? Kyllä kuuluu. Timo Ilomäki. Videoko vielä? Kyllä vaan. Videota jos vielä saa jaettua, niin... Juu, saa. Mulla oli tuossa toi jaettu näyttö hetki sitten kyllä vaan. Vielä. Näkyykö? No niin, näkyy. Joo. Kyllä. Terve. Terveisiä täältä Jokioisilta ja tervetuloa tänne Lounais-Hämeen Uranuksen tähtitornille. Mä käännän tuo kameran kasvoistani tuonne meidän tähtitornin suuntaan toivottavasti. Joo. Kohta. Tässä auringonpaisteessa on hiukan hankala, no niin, vaikea nähdä mitä tuossa ruudulla on, mutta meillä on täällä pieni joukko meidän aktiivisia jäseniä jo myöskin sen toisen koronarokotteensa saaneita ja sitten minä täällä yhden rokotteen saaneena. Ja meillä on tuossa tuollainen vetyalfa kaukoputki, jossa parhaillaan joku seuraakin sitten. Ja sitten meillä on tuossa tähtitornilla, mitä ei ole vielä laitettu täällä seurantaa, meillä on täällä sitten suodikalvolla varustettu vähän järeempi selestroni. Ja sitten tuossa oli vielä myöskin tähtikiikarit, jotka on varustettu tällaisella suodatikalvoilla. Tällaista täällä nyt. Mites jos joku olisi Jokioisilla meidän katsojista, niin onko sinne mahdollista tulla paikan päälle vai kannattaako pysytellä katsomassa tätä striimiä? No, me ei olla itse asiassa avattu tätä suurelle yleisölle, vaan ollaan sitten, sovittiin niin, että pidetään jäsenillä, koska tiedetään jäsenistä sitten varmasti, että mikä on tilanne ja niin täällä Kanta-Hämeessä on tietysti jonkin verran ollut sitä tiettyjä variantteja liikkeellä, minkä takia ollaan oltu sitten hiukan varovaisia. Se onkin fiksua. Oikein hyvä. Tämän takia myöskään meillä ei ole Kaivopuiston tähtitornilla mitään tarkempaa seurantaa. Kiitos Timo Ilomäki. Tosi paljon kiitoksia Lounais-Hämeen Uranuksen kuulumisista. Kiitos, kiitos. Ja nyt näenkin, että meillä on viimein, me on saatu kuvaa tuolta Kaivopuistosta. Tässä on sikäläinen tilanne ja pimennys on päässyt etenemään Helsingissä nyt ton verran. Nyt voisi vähän katsoa tilannetta. Meillä on täällä chattiin tullut lisää kysymyksiä. Kysytään, onko pohjoisessa live-seurantaa.
Me tosiaan, niin kuin Tuukka on tänne kirjoittanutkin chattiin, Utsjoki on toivottavasti kohta linjoilla. Meillä on Utsjoki ja Rovaniemikin itse asiassa kohta. Täällä olisi Utsjoki, jotka kuuluu. No, Utsjokihan voi kertoa meille tässä tietysti samaan jo aikaan sitten, että mitä teille sinne kuuluu. Pieni hetki. No me olemme etsineet auringonpimennystä. Siellä on vissiin vähän pilviä. Vähän, joo. Mutta aivan liikaa. Voi ei. Siis toisin sanoen, kyllä paljain silminkin voi katsoa tuonne päivähalle. Nyt tällä hetkellä juuri ei auringon kehrääkään näy. Että meillä on tässä kaksi kaukoputkea ja sitten suodattimia ja sitten tässä on yksi toimittajakin, joka on yrittänyt epätoivosti saada auringon pimennyksestä kuvaa. Onneksi tässä nyt vielä on aikaa tuonne kahteen asti, että tuolla on tuolta aukkoja tuossa pilvisyydessä, että voi osua jokunen ja saadaan sitten heijastetuksi vaikka tuohon varjostimelle tuosta kaukoputkella tuo kuva, jota joko voi siihen kuvata. Tietenkin meillä on tuossa suodatin, joka läpi voi myös kuvata. Ja sitten toinen kaukoputki on saanut suodatin valaaminen päällä, mutta ei ole kameraa siinä. Joo. Tosi harmin paikka, että kun Utsjoella olisi niin kuin syvin pimennys, mutta no niin, just teillä on sitten ne pilvet siellä. Se näyttää olevan koko ajan se pimennys päällä. Aurinko on hyvin pimentynyt, joo. Oletko yhtään seurannut siellä, mikä on sääennuste, että onko tilanteeseen parannusta odotettavissa? No nyt me voimme itse sitä seurata täällä ihan hyvin ja totta kai. Nähdä se, että tuolta kun katsomme, että miten nuo pilvet liikkuvat, ne näyttää liikkuvan täällä suurin piirtein lännen koillisen suunnalta. Siellä tuolla Annakurra vaaran päällä on aukko, siis pilviaukko, ei muista aukko. Niin jos se vaan osuisi nyt tuo auringon kohdalle, niin sillä me näkisimme jotakin. Toivottavasti ohenisi edes sen verran, koska kyllähän sitten ohuen pilvenkin läpi se erottuu se aurinko. Että, kyllähän mutta, se, mutta, joo, kyllä se ohuen, mutta jos on paksu, niin sinä on. Niin. Pihkura. mä toivotan teille onnea sinne. Toivotaan nyt, että ne pilvet oikeasti väistyisi teillä. Joo, yritetään kuvata sitten täällä jotakin ja laittaa sinne Ursaankin vaikka jonkun kuvan. Lähettäkää kuva, joo, kiitos. Se olisi tosi mukava saada. Kiitoksia. Juuri ehdin ajatella, että kivaa tällaista aurinkoisen Suomen matkailua tässä oikein harrastetaan. Mutta. Niin, mutta sitten toi on tosi sääli kyllä. Harmi, että minä palaan langolle, jos yhtäkkiä havaitsen täällä aurinko. Hyvä, sovitaan näin. Kiitoksia Juhani Harjunhar ja Utsjoen Ursosta. Jatketaan tässä nyt vielä vähän tätä katselemista. Tässä on edelleen Kaivopuiston tähtitornilta tulee kuvaa. Meillä on tullut chattiin tämmöinen kysymys siitä, että onko tämä pohjoisessakaan niin syvä tämä pimennys, että sitä huomaisi auringon valotehon vähenemisenä silmämääräisesti. Ja tämähän on just tämä, että kaikki muistaa villit ja fantastiset tarinat täydellisistä auringonpimennyksistä, jolloin todellakin luontokin reagoi siihen pimennykseen. Se tulee hyvin nopeasti, ikään kuin huppu menee maiseman ylle. Taivaalla voi näkyä tähtiäkin. Tuuli voi tauota, linnut voi vaieta. Ja näin. Mutta tällaisen osittaisen pimennyksen aikana tämä pimennys etenee ja se auringon, tai siis kuun varjostava vaikutus lisääntyy niin hitaasti, että meidän nerokas havaintoapparaatti silmä tottuu siihen hitaaseen hämärtymiseen. Ja vaikka se on osittain pimentynyt se aurinko, niin sieltä kuitenkin aurinko on niin kirkas, että se valaisee maisemaa aivan mainiosti. Eihän sitä ihminen oikeastaan, jos ei nyt, no välillä voi huomata sen, tulee oikein iso, niin kuin paksu pilvi tuli äkkiä auringon eteen, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että nyt tapahtui valaistuksessa jotain, mutta
tämmöinen osittainen pimennys ei tosiaan ole niin dramaattinen kuin mitä. Kyllä se saa mennä sinne 90% ja sitten yleensä sen vaan sitten, kun on se täydellinen auringonpimennys tai ihan tosi tosi lähellä tai on sen täydellisen laitamilla, niin sitten alkaa huomata, että nyt alkaa hämärtää maisemassa. Kyllä mä muistelen että silloin. Että se, että 60% peittyy auringosta, niin kuulostaa siltä, että tosi paljon peittyy, mutta ei sitä huomaa. Ei sitä huomaa. Sen mä muistan, kun 2015 oli tämä varsin syvä osittainen auringonpimennys, jota silloin me oltiin esimerkiksi seuraamassa Kaivopuiston tähtitornilla, siellä oli paljon porukkaa silloin, niin kun se oli ihan syvimmillään ja aurinko näytti varsin sirppimäiseltä, niin kyllä se maisema oli sellainen hämärä, mutta ei nyt sillä lailla merkittävästi hämärämpi kuin se, että jos auringon edessä olisi vähän tukevammin pilviä, että sellaista samanlaista dramaattista. Sokkotestissä, niin. Sokkotestissä ei erottaisi sitä, että onko nyt pimennys vai pilviä. Se on vähän niin kuin superkuu, että sitäkään ei erota taivaalta, ellei tiedä, että näin pitäisi olla. Meillä tulee vähän säätietoja myöskin chattiin. Tampereella on ilmeisesti pilvistä, mikä on tietysti tragediaa Tampereen Ursan suhteen. Me ollaan Tampereelle aivan kohta yhteydessä, mutta ei aivan vielä. Ja Oulaisissa ukkonen jyrähtelee. Toivottavasti siellä ei käy heikosti, mutta tässä on tosiaan tietysti se, että se on ollut aika lämmintä jo pitkään ja nämä nousevat ilmamassat voi sitten aiheuttaa myöskin ukkospilvien syntymistä. Siinähän on hienot luonnonnäytelmät, että ensin katsellaan auringon pimennystä ja sitten sitten voi vähän myrskybommailla. Niin, kyllä, samalla kerääntyy sinne isot kumpupilvet ja ne alkaakin muodostaa alasinta sinne huipulle ja kohta tummenee ja tulee rakeita ja sitten ne hälvenee ja sitten tulee hienot sateenkaaret. Ja, joo, koko skaala kaikennäköisiä taivaan ilmiöitä. Tässähän periaatteessa, jos kuva olisi oikein tarkka, ja ei olisi ilmakehän väreilyä tuossa esimerkiksi vähän sumentamassa kuvaa, niin periaatteessa olisi mahdollista nähdä kuun pinnan röpöläisyyttä, koska kuu ei ole sileä pallo, vaan siellä on kraattereita ja kraattereiden reunoja, reunavuoristoja. Ne tulee erittäin nätisti näkyviin vielä täydellisen auringonpimennyksen aikaan, jolloin kuu peittää just naftisti auringon ja sieltä sitten auringon reunaa vähän pilkahtelee näiden kuun vuorien lomasta. Tulee tämmöinen helminauhamainen efekti, kutsutaan, jos en aivan väärin muista, onko ne Baylin helmiä, tämä ilmiö nimeltänsä. Muistelen samaa nimeä. No niin, hyvä. Ollaan yhdessä väärässä, jos ollaan. Ulla kertoo, että Kokkolassa seurataan pimennystä aurinkoisessa säässä omatekoisen neulanreikäkameran avulla ja kiikarien läpi paperille heijastamalla. Elämys. Se varmasti onkin. Tuli kiikareista, hei Tuukka, vielä mieleen sellainen, että kaikki kiikarithan ei sovellu käsittääks. Mä en ole itse hirveän hyvä havaintovälinen ekspertti, mutta joissain voi ilmeisesti olla sen tyyppisiä kiinnikkeitä, jotka saattaa sitten kuumeta. Eli kannattaa myöskin pistää kiikarit välillä jäähtymään, jos havaitsee, että siellä ei sisukset sula. Joo. Mä olen ymmärtänyt näin, että sekä kiikareissa että kaukoputkiokulaareissa on sama se, että miten ne linssit on, minkälaisella kitillä ne on kiinnitetty siihen runkoon, niin jos ne kuumenee, niin sitten voi käydä niin, että linssit alkaa sitten siitä kääntyilemään väärin asentoihin, mitä tietenkään kukaan ei halua. Mutta mistä tietää, että onko omat kiikarit tällaiset, niin siihen en osaa nyt tässä varmasti vastata. Niin, se melkein pitäisi sitten olla yhteydessä tai selvittää se oma malli ja koittaa sitten selvittää, että mitä siellä on. Eli kannattaa ikään kuin huomioida se, että kiikaritkin saattaa vaurioitu siinä, eli säästeliäästi katsellaan sitä aurinkoa. Ja Tuukka, kerrotko vielä, miten pitkään saa katsoa aurinkoa niiden aurinkopimennyslasien läpi? Sitten mennään Tampereelle. 3 minuutista aina puhutaan, että sekin aurinko lämmittää myös niitä
suojakalvoja siinä, että sen pidempään ei kannata katsoa ja sitten pitää semmoinen puolen minuutin, 45 sekuntin tauko, jos ei malta vaan olla katsomatta. Mutta tosiaan, kun tämähän on niin hidas tapahtuma tämä osittainen auringon pimennys, eikä ole sellaista, että nyt just on se täydellinen vaihe, joka kestää 3 sekuntia pakko katsoa, niin kyllä siinä ehtii pitää niitä taukojakin hyvin. 3 minuuttia siis maksimissaan. Hyvä. Otetaanpas tuolta Tampereen Ursasta pitäisi olla Satu Mäkelä yhteydessä meille. Kuuleeko Satu? Okei. Ei ainakaan vielä saada sieltä Satua linjoille. Entäpä sitten Rovaniemeltä Corona Borealis -yhdistys? Siellä olisi Sari linjoilla. Täällä ollaan. Hyvä juttu. Hei Sari. Hei ja terveisiä Rovaniemeltä. Terve vaan. Kiitos. Mitäs sinne kuuluu? Tänne kuuluu, täällä on helle, 26 astetta ainakin lämmintä, auringossa paljon enemmän. Aurinko paistaa, siellä se pimenee ja mä käännän tämän kameran, niin näette vähän täältä meininkiä. Eli jos osaan, noin. Eli me ollaan täällä Corona Borealiksen porukalla enimmäkseen Arktikumin puistossa. Ja meillä on täällä yhdistyksen aurinkoputki, toki tuolla jengin takana piilossa tällä hetkellä. Sitten siellä on mulla kiikarit ja kamera. Ja oikeastaan tässä tätä väkeä, niin tämä on enimmäkseen yhdistyksen porukkaa, että ei olla suuresti tätä mainostettu, kun nyt vasta oikeastaan nämä kokoontumisrajoitukset katosivat. Aivan. Ja näyttää olevan paikallisradiosta toimittajat tuli just paikalle, että saattaa tänne vielä porukkaa sitten tullakin. Mitäs jos meillä on katsojia Rovaniemen suunnalta, niin onko sinne ok tulla vierailemaan? Ilman muuta saa tulla. Tervetuloa vaan kaikki. Me olemme siis Arktikumin puistossa. Tämä on hyvin näkyvä paikka. Paikalliset kyllä tietää. Teillä ei ole nämä Utsjoen pilvet. Tietysti onhan siitä nyt Utsjoelle paljon matkaakin, mutta on sielläkin taivaalla jonkun verran pilviä, mutta ei ole sitten. Siellä on pientä pilveä tuolla, mutta ei ole auringon eteen tullut vielä mitään. Ja noihan menee kyllä sitten siitä ylitsekin. Joo, se tuulee mukavasti. Ajassa. Hyvä juttu. Tulee mukavasti, niin vähän pysytään hengissä tässä. Eikö ole ihmeellistä, että on näinkin hyvä sää tällaisen tapahtuman aikana? On. Rovaniemellä on aina pilvet taivaalla, mitä tahansa tehdään, mutta nyt just ei ole. Tämä on ihan mahtava homma. Ihan huikeeta. Koronan Borealis siis Arktikumin puistossa Rovaniemellä, eli jos meillä on porukkaa katsoma nyt joko täällä meillä webinaarissa tai MTVn tai Iltalehden sivuilla, niin voi mennä sitten sinne moikkaamaan Borealiksen tyyppejä ja kurkkaamaan sitten pimenevää aurinkoa sieltä ulkoa. Kyllä, ja 3 asti on tarkoitus olla tässä ainakin paikalla. Onni. Erinomaista. Hei, kiitos Sari tästä. Kiitos. Teille. Tässä on niin jotenkin tämmöinen, niin kuin sanoit Tuukka, hieno tämmöinen, että ollaan nyt yhteydessä sinne suuntaan ympäriinsä. Siellä se on. Täällä on toivottu, että saisiko meilläkin tähän ruutuun sitä striimiä näkyville, niin tässä kun poukkoillaan eri suuntaan, niin mä paan tänne aina välillä tätä linkkiä, että jos joku haluaa seurata suoraan koko ajan YouTubesta jonkun striimiä ja sitten vaan kuunnella meidän höllötystä samalla, eikä nähdä meidän naamoja tai tätä matkailla ympäri Suomea. Niin, siis meillähän on ollut tässä sieltä Kaivopuiston tähtitornilta, on sieltä kuvattuna tätä pimenevää aurinkoa, ja nyt täällä Kimmo Lehtisen striimissä, jota täällä mahdollisesti toivottiin, on juuri menossa tämmöinen, tämä on vähän niin kuin zoomattu pikkasen sitä. Otetaan tästä, mä otan sen, tämän mun selaimen tähän näin. Tämä on tilanne, mitä siellä näkyy. Tässä tietysti nyt ei niin saa sitä kokonaiskuvaa siitä, koska tässä ei näy
koko aurinko. Mutta tämä on... Tuossa hienosti näkyy kyllä aurinkon pintaa. Kaivopuistosta siellä näköjään kommentoidaan. Kaivopuistosta kommentoidaan, että... niin ehkä mahdollisesti on ihan havainneet, että äänensä kuuluu, mutta vissiin... Joo, anteeksi, mä laitoin just mikin pois päältä. Laitapa takaisin päälle. Niin tässä tosiaan tosta menee kohta toi aktiivinen aluekin tuosta ehkä, no riittääköhän pyyhkäsemään ihan sinne asti, mutta kuitenkin. No, ja sitä niin. Mielenkiintoista seurata. Kyllä, ja tässä oikeastaan kun me vertaillaan nyt sitten tätä Kimmo Lehtisen kuvaa, joka on kuvattu tämän H-alfa-suotimen läpi, tässä siis on vähän niin kuin eri tavalla käännetty tämä kuva, jos me verrataan sitten tuohon kaivarista tulevaan kuvaan, niin tässä sitten tämä on kuvattu H-alfa-suotimen läpi, eli samantyyppisen kalvon läpi, mitä käytetään näissä auringonpimennyslaseissa, joka ainoastaan suodattaa niin kuin tätä näkyvän valon kaikkia aallonpituuksia siitä pois sillä lailla, että sinne jää noin 100 000 osa sitten näkyviin. Ja siinä nähdään, että kun me kuvataan aurinkoa erilaisilla filtereillä, niin se näyttää aivan erilaiselta. Saatko sen vielä kaivarin, joo. Mitäs se ei näy, kun se mulla näkyy tässä aivan hyvin? Tässä on, se on pinnattuna tähän näkyviin. Mikäköhän tässä nyt siis on ongelmana? Hyvä, että kerroitte, jos ei näy. Mikäköhän siinä sitten on, että se ei näkyisi? Onko todella niin, että kaivarin videokuvaa ei teille näy? Hei, täällähän... Olisiko näkyi? Kyllä näkyy. Täällä me ollaan chatissa joku kommentoi, että ei näy. Ei näy, sanotaan. Jaha, hyvä, että saatiin. Onkohan se näkynyt jossain vaiheessa edes? Ei. Hyvä, että tämä selvisi tässä vaiheessa. Eli näkyy ainoastaan puhujan näyttö. Eli Anna, mitä Paulenko pitää puhua sieltä? Ei kun ei se... Ai se on eri. Nyt näkimme, että se on eri. Joo. Ja äsken näkyi muutaman sekunnin ajan. Ainakin mä katson, että kyllä täällä on näkynyt. Nyt näkyy. Okei, pahoittelen tätä meidän katsojille. Meillä on Zoomia käytetty aika tavalla, mutta ihan tämän tyyppistä ohjelmaa jo aikaisemmin tehty. Tämä on pinnattu näkyviin. Täällä samalla kun katsotaan niin kommentoin sitä, että täällä on kysytty myös tuossa kysymyksiä ja vastauksia osiossa, että voiko aurinkolaseilla katsoa aurinkoa, jos laittaa 3 päällekkäin. Tavallaan ainahan nyt voi katsoa ja tehdä kaikkea muutakin uhkarohkeita, mutta ei se suojaa siltä auringon vaaralliselta vaikutukselta. Ja näitähän on esimerkkejä Galileo Galileista lähtien, että tyypit on sitten sokeita vanhemmalla iällä, kun ne on katsellut liikaa aurinkoa. Että se on ihan oikea juttu. Jos nyt ei ole siellä, että auringon pimennys, toi kuulostaa niin siistiltä ja haluaa nähdä, eikä ole mitään välineitä, niin se helpoin tapa katsoa sitä on rakentaa 5 minuutissa se oma projisointilaite. Ja mulla se siis näytti tällaiselta, että oli tämmöinen, mikä 30 senttiä × 30 senttiä, kanttiinsa oleva pahvilaatikko, johon yhteen sivuun tein kurkistusreijän ja samalle sivulle sitten vähän sen kurkistusreijän oikealle yläpuolelle pikkureijän ja siihen jogurttipurkin kansifolio teipattuna kiinni ja neulan silmällä tein alle millin kokoisen reijän siihen. Eli tarvii leikata ne 2 reikää siihen ja sitten teipata se jogurttipurkista tai jostain muusta ei repeävästä foliosta siihen ja tehdä se reikä. Ja sitten kääntää se reikä kohti, eli oma selkä kohti aurinkoa, kun siihen katsoo.
Tämä on tietysti monimutkainen pitkä vastaus. Oleellisesti ei kannata, vaikka laittaisi viidet aurinkolasit päällekkäin, niin emme suosittele sitä tekemään. Myöskään eri, tässä, niin kuin, eri matalan tummuuden hitsarilaseja, jos pinoaa päällekkäin, niin se ei, ne ei laske yhteen, laskeudu yhteen silleen, että jos on vaikka tummuuden 6 hitsarilasia ja laittaa 3 päällekkäin, niin se ei ole yhtä kuin 18. Mä joskus yritin selvittää sitä, että miten tämä tarkalleen ottaen lasketaan, ja se oli erittäin monimutkaista. Näkyy pelkkä kaivari, se on hyväkin, täällä ei esitelty laitetta ollenkaan. Laita mut vaikka minuutiksi tuohon, niin mä esittelen sen laitteen myös. No lisään sut tähän kaivarin yes. lisäksi. Kaivari tosin. Elikkä pahvilaatikkoni on tämän näköinen, ja yhdelle sivulle siis löysin vaan pahvilaatikon tuolta varastosta. Mä leikkasin tuohon reijän ja tänne toisen reijän, ja tuohon mä laitoin sen jogurttipurkin kannen. Ja tuohon keskelle alle millin kokoisen pienen reijän, sillä on pelu neulalla. Ja sitten tätä käytetään niin, että täältä, vaikka täältä vuotaa, niin se ei haittaa. Niin ollenkaan tuolla ihan tarpeeksi pimeä tuon laatikon sisällä. Eli aurinko selän taakse. Ja sitten tuolta menee auringonvalot säteä sinne laatikon sisään, ja tuosta mä katon tälleen näin, että aurinko on mun selän takana. Ja sitten tuonne tulee semmoinen pieni, suunnilleen sentin kokoinen pallura, ja siinä näkyy se pimennys, missä kohdissa on menossa. Eli pitää vaan sitten selkä kohti aurinkoa ja tähdätä sen, niin näkee sen. Tälleen vähän kääntelee, että miten se löytyy sinne se kuva. 5 minuuttia meni tekemiseen. Ja tässähän on myöskin sitten yksi tapa seurata sitä on tosiaan tiheäpuisen lehvästön alla. Sinne siivi löytyy vähän valoa puun lehtien läpi tai lomasta pikemminkin. Sinne vaalea kartonkin maahan puun alle, ja sitten ne vaaleat valoläiskät siinä maassa onkin itse asiassa auringon kuvia. Normaalisti ne näkyy pyöreinä pallukoina siellä, kun ei ole käynnissä mitään pimennystä, mutta sitten kun pimennys on käynnissä, niin pikkuhiljaa siitä alkaa tulla sirppimmäinen sitten siitä kuvasta, mitä siellä nähdään siinä maassa. Ja tämä on hirveän kätevä tapa, hyvin luonnollinen, ei vaadi mitään askartelua, ei edes teippaamista, joka on vielä melko helppoa. Jos meillä on viivettä äänessä, niin se johtuu todennäköisesti sitten nettiyhteydestä. Tämä on asia, mille me ei pystytä tekemään tässä lähetyksessä mitään. Eli tiheän puun alla, valkoinen kartonki sinne, ja siitä pystyy sitten seuraamaan sitä hyvin halvalla ja näin. Ja tästä vielä tästä auringon vaarallisuudesta, niin jos nyt sekunnin vilkaisee siihen aurinkoon vahingossa, niin ei silloin vielä heti sokeudu. Mutta jos yhtään silleen, että menen nyt katsomaan tuota aurinkoa tuonne, niin mitä pidempään sitä katsoo, niin sieltä tulee sitä infrapunasäteilyä, joka vahingoittaa meidän verkkokalvoja, ja sitä ei heti huomaa itse, että mitä on tapahtunut. Se tulee vähän viiveellä, ja jos nyt ei siitäkään vielä niin kuin heti tule sokeeksi, niin kyllä se heikentää näkökykyä. Ja tähän on tietysti mahdotonta sanoa semmoista, että jos katsot 14 sekuntia, niin se on vielä mahdollisen rajoissa, ja 17 sekunnin jälkeen tulet sokeeksi, se ei mene ihan tuolla lailla. Joo, mutta jos haluaa pitää näkönsä terävänä, niin kannattaa käyttää suojalaitteita ja rakentaa se pikku roisointilaite tai sitten katsoa sieltä puun lehvästön välitse. Jos laittaa kännykän osoittaa siihen aurinkoon, ja katsoo sitten kännykän ruudulta, niin silloinhan ei niinku silmät kärsi, mutta se kännykän kamera ja ne digikennot kärsii siellä. Että yhtä lailla sitten siinä kännykän kamerassa on linssi, joka kohdistaa sen valonsäteen sinne kennoihin, ja sieltä sitten alkaa ne niinku yksittäiset kennot mennä rikki, ja sitten taas se kännykän kamera on entinen sen jälkeen. Täällä kysytään chatissa, että voiko sisältä katsoa turvallisesti auringonpimennystä, siis ikkunalasin läpi. Ei, koska sieltä edelleen sitä infrapunasäteilyä tulee
silmään. Tiedät, kun on ikkunan edessä, sieltä tulee lämpöä, tuntuu lämpimältä iholla ja silmän verkkokalvo hyvin nopeasti vaurioituu. Eli siis kyllä auringonpimennystä katselemalla pystyy sokeuttamaan itsensä. Sitä varten me jatkuvasti jaanataan tästä, että älkää tehkö typerästi sen kanssa. Olkaa varovaisia, kun katsotte aurinkoa. Juttelin yhden vähän vanhemman Ursan jäsenen kanssa puhelimessa tuossa joku aika sitten, ja hän muisteli miten joskus, en nyt muista, oliko vuoden 1945 täydellinen auringon pimennys, mitä hän oli ollut katsomassa. Silloin suositeltiin, että noetun lasin läpi katsotaan. Ja hän kertoi, että no hänelle ei käynyt kuinkaan, mutta kaverilta kyllä sitten vaurioitui näkö siinä. Sehän oli, eikö se ollut se, mikä tohtori Kankkusen pilapiirros vihje vai mikä se oli? Nyt kun sä kerroit tän, niin mun pitäisi näyttää kyseinen pilapiirros, koska kukaan ei muuten tiedä, mistä ihmeen tohtori Kankkusesta sä oikein puhut. Mä yritän tehdä parhaani löytääkseni vuodelta 1945. Me tietysti Annen kanssa keksittiin tämmöistä kaikkea varaohjelmaa sillä ajatuksella, että taivas on ihan pilvessä ja sataa vettä vaikka kuinka, ja me ollaan lupauduttu täällä kertomaan vitsejä 2 tunnin ajan. Mutta sen sijaan saammekin virtuaalimatkailla ympäri Suomea ja avaruutta. Tämmöinen vuodelta 1945 auringonpimennyksen vaaroista tai seuraamisesta kertova pilapiirros. Seuratkaa auringonpimennystä patenttilaseilla. Huom, suosittelemme silmälääkäri Kankkusta. Mikä tietysti huvitti meitä kauheasti, koska olemme sillä lailla juveniileja henkilöitä. Ja aina välillä vähän lähtee silleen lapasesta tämä homma. Mutta tämä on tosiaan vuonna 1990 oli Suomessa edellinen täydellinen auringonpimennys. Ja sitä varten Ursa julkaisi tuolla sen kirjan ja ajattelin, että eiköhän sieltäkin vielä jotain hauskaa juttua täältä löydy. Täällä kysytään vielä... Olikohan sanomassa samaa, mitä kerro, minä? Anna sinä. Että suojaako valokuvan negatiivisilmää? Eli jollain on vielä kameran filmiä. Ja niissähän on, se menee sillä lailla, että vanhanaikaiset mustavalkofilmit suojaavat, jossa vielä on käytetty sellaista käsittääkseni hopeakalvotusta siinä filmin pinnassa. Eli värifilmi ei suojaa, eikä ne uusimmat viimeisimpien vuosikymmenien mustavalkofilmitkään ei suojaa, vaan sitten ne vanhanmalliset mustavalkonegatiivit suojaavat silmiä. On ollut tämä aikaisempi ohje, ja nyt itse olisin nykyisin vähän skeptinen vielä sen jälkeen, että tiedänkö, onko minulla nyt oikeanlainen filmi tässä käsissä, että suojaako ne kuitenkaan, koska näen ton, jos aikaisemmin se Kankkunen suositteli patenttilasia ja varmaan samaan henkäykseen puhun niistä, että 10, 11, 12 hitsauslasikin käy ja se filmi. Niin... Toisin sanoen lyhyesti, jos et tiedä, mitä teet, älä tee sitä, kun aurinko on kyseessä. Eli jos todella tiedät nyt, että tämä on oikeanlaista filmiä tähän, niin mikä tahansa valokuvan negatiivi ei todellakaan suojaa silmää. Sen sijaan tuolla Kari on testannut pimennyksen roisointia kiikarin läpi paperille ja toimii ihan hyvin. Kiikari, jos se ei ole jalustaa, niin siinä käsi helposti vipattaa silleen, että sit se, myös se kuva vipattaa siellä paprulla. Mutta jos saa sen tärinät vähennettyä, niin sitten se toimii ihan hyvin. Ja siinäkin sitten se auringon valo tulee sen kiikarin läpi, et ei kannata kovin pitkään lämmittää kiikareitaan myöskään siinä tässä tapauksessa, kun ei ole mitään suojaa. Täältä pyydetään sitä, että näytettäkö vielä, miten kiikarilla voi katsoa aurinkoa. Tuukka voinee sen tehdä. Joo. Aina väärä nappi. Eli bäkkärinäkymät, koska toi... Tavalliset kiikarit. 2 vaihtoehtoa. Jos on jo ne aurinkonpimennyslasit tai sitä kalvoa, niin... Mä esimerkiksi olen askarellut tämmöiset suojukset, mitkä mä voin pistää tähän kiikarin päälle. Ja sitten tämä suojaa
yhtä hyvin kuin ne auringonpienoislasit. Itse asiassa nämä on tehty auringonpienoislaseista, koska mulla ei ollut sitä A4-kokoista kalvoa. Tämä oli vaihtoehto yksi, jos on noita. Jos ei ole mitään sitä suojakalvoa, niin silloin kannattaa melkein laittaa toiseen objektiiviin toi suojus päälle. Ja sitten missä nimessä ei saa katsoa tähän itse tähän okulaariin, mutta kääntää tämän, että se osoittaa kohti aurinkoa. Ja sitten laittaa jonkun valkoisen, mielellä valkoisen paperin tänne. Niin tästä kiikarin läpi tulee se auringon kuva täältä siihen paperille, mikä tässä on se paperi, ja silloin se näkee. Ja se, kun, jos se ei ole mitään jalustaa, niin helposti käy näin, käsi tärisee ja tämä heiluu ja huojuu, niin sitä on, se on vaikeampi osua tähän paperille, mutta vähän kärsivällisyyttä, niin sitten se osuu kyllä siihen. Ja silloin se näyttää semmoiselta pikkuriikkiseltä pallolta, mutta siinä hyvin näkyy se pimennys kyllä. Ja eikö ole näin, että kuten just äsken tuossa keskusteltiin, niin kannattaisi pitää aika lyhyinä nämä havaitsemiset myöskin sillä kiikarilla, jos ei tiedä tismalleen, että minkä tyyppisiä kiinnikkeitä siellä on, koska se saattaa myöskin kuumeta sisältä ja tipahtaa linssit paikalta. Ja tätä voi aina himmentää tätä, niin kuin että pistää siihen jonkun, että se pienenee. Ehkä ideaalitapauksessa tekee jonkun pahvin tuohon, mihin jättää pienen pyöreän kohdan keskelle. Sen ei tarvitse olla niin paljon kerätä sitä auringonvaloa, koska aurinko on tosi kirkas kuitenkin. Silloin sit saa ihan yhtä lailla sen tuohon se vähän niin, pienemmällä auringonvalolla. Se on ystävällisempää vaan kiikareille. Joo. Täällä on ainakin Sonia on tehnyt tämän pahvilaatikkoversion ja se toimi. Kuinka siistiä hän iloitsee. Olemme iloinen Sonjan puolesta. Onkohan Tampereen Ursa, niin meidän piti olla yhteydessä Tampereelle, siellä Satu Mäkelä, onko Satu nyt kuulolla tässä vaiheessa? Kyllä, kuulolla ollaan, näkyykö minun naamani, näkyykö mitään? Ei Musta. Näy itse asiassa mitään, sulla on lupa jakaa kyllä kuvaa. Että siitä... Share, otetaan tuosta, jaetaan ruutu. Aloitan lähetys. Joo, näkyykös nyt näkyy mitään? Näkyy tämä, että näytön lähetys on käynnissä, mutta näyttöä ei näy. No just näin. Tämä taas tuosta. Mutta kyllä, jos myönnän, ei näy. Jos taas. Ei näy, niin kerro kuulumiset muuten vaan. Minä kerron kuulumiset, eli... Täällä Tampereella, kuten voi meidän livestreamista huomata, niin on hyvin pilvistä ja sataa tällä hetkellä. No. Mutta toivoa on. Tuolta on juuri pilvet on liikkumassa oikeaan suuntaan ja siellä on aukko. Kyse on vaan nyt siitä, että onko tuo aukko, liikkuuko pilvet riittävän nopeasti, jotta pääsisimme näkemään sitten jotain, kun on täydellisempi vaihe. Okei. Okay. Mitäs teidän livestriimille kuuluu? En ole ehtinyt katsoa. Kyllä se kuulemma päällä on livestriimi. Joo. Että... Ehdittekö nähdä yhtään pimennystä? Ei, me on tässä katseltu ihan näiden muiden livestriimien kautta olen katsonut. Voi että. Katsonut tätä pimennystä. Kangasalan suunnalla kuulemma on selkeämpää. Meillä on tässä auto alla, että jos ja. Vaikka kohta lähtisi ajelemaan. Ymmärrän. Mutta näin, tällaista tämä on. Ei voi tilata täydellistä säätä. Ja jos voisi, niin suomalainen tähtiharrastus näyttäisi hyvin erilaiselta. Kyllä, aivan. Tämä on kurja kuulla, mutta ehkä kannattaa seurata sitä Tampereen Ursan livestriimiä ja käydä vilkuilemassa, jospa Tampereella tilanne paranisi vielä. Joo, iso aukko tuolta on tulossa juurikin oikeaan suuntaan on aukko muodostumassa, että katsotaan nyt, onko pilvet riittävän nopeita. Joo. No hyvä. Täällä joku, joo, sano vaan. Ei kun sano sinä. Täällä siis joku toinenkin on tehnyt plaatikon ja kommentoi, että
että teki laatikon, mutta ei tajua, miten sen pitäisi toimia. Niin. Kerro ihan kohta, sanotaan Tampereelle Joo. vielä kiitos Satu, että olit yhteydessä ja saimme sateenraikkaan kuulumisen Tampereelta. Toivotaan, että se aukko teille vielä tulee siihen kohdalle ja tsemppiä, sellaista se on. Tällaista tämä on, että onhan tähän on tottunut. On tottu. Täällä on tämä pienempikin 6-vuotias katselija minun kanssani, joka oli täällä katsomassa viimeksi muun muassa täydellistä kesäistä kuunpimennystä, joka myöskin oli pilvessä. Ja nyt hän pyörii tuossa kovin levottomana, kun nytkään ei näy mitään. Oppii tavoille nuorina. Kyllä, kyllä. Tämä tähtiharrastuksen realiteetit tulevat myös lapsille hyvin varhain ilmi. Kyllä. Kiitos Satu vielä Tampereen Ursasta. Me lähdetään katsomaan. Tuukka voisi kertoa vielä pahvilaatikko vinkit lisää ja sen jälkeen kuunnellaan vielä Kuopion kuulumiset, mutta ensin tämä laatikko. No niin, laatikko on jo useampaan kertaan näytetty. Tästä löytyy laatikko, ihan satunnainen laatikko tällä kokoluokalla. Katselureikä tuossa ja toinen reikä täällä. Ja tähän toisen reijän kohdalle siis jogurttipurkin tai jonkun tahansa, minkä tahansa repeämättömän ja auringonvaloa kestävän materiaalin tuollainen pinta siihen. Ja siihen pienen pieni reikä, alle millin kokoinen reikä pienellä neulalla. Ja tämä on hyvä tuosta. Pitäisikö sanoa, että jos tätä hommaa ei saa toimimaan, niin mahdollisesti se aurinko ei ole selän takana. Joo, pimennys ei näy tällä hetkellä. Me tiedetään se. Meillä kaivopuistosta ei ole tällä hetkellä yhteyttä. Mutta siis sen neulareijän pitää siis olla niin, että oma pää ei peitä sitä. Saanko häiritä hetken tältä utsiolta? No, niin, tuliko teille sinne? Me olemme saaneet auringon näkyviin ja kuvanneet sitä, vaikka se on välillä tuolla pilvipeitteessä, niin nyt olemme saaneet sen kuvatuksi monella tapaa, joten olemme tyytyväisiä siihen, että kyllä meilläkin näkyy auringon pimeys. Hyvä kuulla. Me yritämme lähettää sitten kuvia myöhemmin tässä. Kiitoksia, teen niin. Hyvä juttu, kiitos. Kyllä. Terveiset Utsjoella. Ja niin kuin Anne tuossa just sanoi, niin vielä siis tämän toiminta-idea on se, että tästä menee valonsäteet tuosta pienestä reiästä tänne laatikon sisälle. Eli tämän kohdan pitää osoittaa aurinkoa johonkin tonne. Ja silloin, kun sitä itse katsoo, niin silloin se aurinko jää käytännössä selän taakse. Näin. Ja sitten tonne sisälle ilmestyy se pieni. Jos ei sinne sisällä ei näy sitä pientä palloa, niin se tarkoittaa sitä, että tämä ei osoita sinne kohti aurinkoa. Sitten pitää kääntää vähän näin, tai näin, tai näin, tai näin. Niin, että se löytyy, se aurinko sieltä. Okei. Näillä vinkkeillä eteenpäin. Maitotölkkikin käy ihan hyvin. Oleellista on se, että se tarpeeksi pimentää. Maitotölkkiin mä tekisin siihen päätyyn. No joo, siellä toisessa pitää olla tasainen pinta, mihin se auringon kuva tulee. Ja sitten kun siihen kattoo, niin ei saa niin kuin koko pää peittää sitä näkymää. Koska silloin, jos se on maitopurkki tässä näin, tälleen ja tuossa se töötti, niin, ja itse katsoo sisälle, niin eihän silloin se auringonvalo ei pääse sinne. Eli maitopurkki itse asiassa käytännössä voi olla vähän liian pieni. Eli foliossa pitää olla pieni reikä, ja siinä laatikossa sen folion alla pitää olla isompi reikä, mistä se valo sen folioreijän läpi pääsee sinne boksiin. Ja pieni reikä saa olla aika pieni. Kysytään, että jos tekee munkkikauhalla varjon kartonkiin, niin pitäisikö näkyä? Onkohan ne liian isoja ne munkkikauhan reijät? Taitaa olla ehkä. Luulenpa, että on. Mutta kyllä semmoinen niinku puolen sentin kokoinen reikäkin vielä teettää sen saman ilmiön. Mutta eikö se pidä olla kauempana sitten sen? Kyllä, no sitten se vähän, joo, sitten vähän sitä etäisyyttä. Kannattaa kokeilla, jos munkkikauha on niin siinä hollilla, niin mikä ettei? Niin, kaikkea kannattaa kokeilla, paitsi kuten Anne aiemmin sanoi, jos se tuntuu vaaralliselta, niin älä kokeile. Joo, se on parempi, turvallisempi niin päin.
kaivarissa kuulemma välillä verkkoyhteys pätkii. Sitä varten meillä on tuo kuva kadonnut välillä, mutta nyt meillä näkyy taas kaivarista pimennyskuvaa. Ja voisi tässä vielä viimeisenä meidän näistä paikallisyhdistyksistä, meillä olisi vielä Kuopion Saturnuksen Juho Korhonen. Olisikohan hän kuulolla? Vähän kuuluu. No niin, kuuluuko? Kuuluu. Annoin sulle myöskin. No niin. Hyvä. Terve, Juho. Joo. Mitäs Kuopiossa menee? Kuopiossa on kirkas taivas. Täällä on Huuhanmäen tähtitorilla porukkaa kahtamassa auringonpimennystä. Meillä on tuossa tuommoisia itse askarreltuja pimennyslaseja. Ja sitten on tuommoinen koronaido aurinkoputki, millä näkyy kyllä oikein hyvin nuo pimennyksen vaiheet. Kun sanot itse askarreltuja pimennyslaseja, niin ne on varmaan tehty sellaisesta suodin kalvosta kuitenkin. On, kyllä. Jep. Kyllä. Mä ajattelin tämän lähinnä meidän niin kuin katsojille vaan, että se on, siinä on siis joo, käytetty ei. Tällaista erikoisvalmisteista, että et emme ole pimittäneet mitään tapaa rakennella itse sellaiset. Joo, erityisen aurinkokalvoa ja pahvikehykset on siihen itse askarreltu ympärille, pystyy silmille. Miten teillä Kuopiossa, onko sinne mahdollisuutta tulla mukaan seuraamaan, jos sattuu olemaan meidän tyyppejä täällä katsojia Kuopion suunnalta? Kyllä on mahdollista tulla seuraamaan. Täällä pääsee käymään ihan vapaasti, ainakin tuonne 2:30 asti täällä päivästetään. Ja on mahdollista katsoa aurinkoa ja tutustua tähän tähtitorniin samalla. Hyvä juttu. Mä toivotan teille kanssa loistavaa pimennyksen jatkoa Kuopioon. Kiitos Juho, kun olit meillä yhteydessä. Saatiin vähän itäisempääkin Suomea tähän sitten mukaan lähetykseen. Kiitos. Tattis. Jatketaan tässä tällä kaivopuiston striimillä. Ja me kohta aletaan olla siinä vaiheessa, että me voidaan lähteä itse kukin joko katselemaan näitä netin striimejä hetkeksi tämän syvimmän vaiheen ajalta, tai sitten ottaa, jos kotona on nyt on askarreltu näitä laatikoita ja kiikareita ja muuta, ainakin täällä on muutamia iloisia viestejä vielä sadellut tuonne chattiin ja kuuetaahankin, että toimii, on saatu rakenneltua systeemi, joka toimii. Ja me jätetään tähän tämän tauon ajaksi tämä kaivarin tilanne päälle. Jos se katoaa välillä, niin se johtuu nettikatkosta siellä, mutta se palaa sitten pian taas linjoille. Ja me jatketaan tuossa viimeistään 1:45. Eli ei kannata sinänsä lähteä minnekään, ellei totea, että johan tämä pimennys tässä on katseltu. Ei enää. Mutta muussa tapauksessa niin me jatketaan vähän väljemmällä aikataululla sitten. Ja siinä kohtaa meillä on mahdollisuus, tässä on ollut niin kova kiire, että me ei ole ehditty noita sähköpostitse tulleita yhteydenottoja vielä katsoa ollenkaan. Meille siis saa lähettää kysymyksiä, erityisesti kuvia, jos onnistuu ottamaan tästä pimennystilanteesta osoitteeseen studio@ursa.fi. Toistan sen uudestaan, studio@ursa.fi. Ja laitan sen vielä tänne chattiin. Tuossa samalla kun Anne kirjoittaa, niin kommentoin tällaisen, että siellä on jotkut on seurannut myös sitä NASAn livestriimiä. Ja se NASAn livestriimi näyttää olevan sellainen, että siinä tulee vähän eri paikoista sitä kuvaa. Että olen huomannut, että se on ainakin pari kertaa siinä vaihtunut. Ja siitä voi johtua se, että sitten on vähän eri, näyttäisi, että se on vähän eri vaiheessa menossa. Ja näinhän se onkin, että se etenee eri puolilla maailmaa eri vaiheissa niilläkin alueilla, missä se näkyy. Ja näin, niin se ei ole sinänsä odottamatonta. Mut koska me nähdään kaikki kuu vähän eri suunnasta. Mutta hei,
me jätetään tämä striimi tähän pyörimään. Jos teillä on turvallinen tapa seurata pimennystä ulkona, tehkää se. Jos ei, niin voi seurata tätä striimiä tässä tai käydä vaikka ottamassa vähän kahvia. Ja me jatketaan tosiaan vartin yli 2 ja katsotaan vähän, onko tullut kuvia sitten meidän katsojilta tuonne sähköpostiin muun muassa. Eli palataan silloin. Laitan täältä itseltäni videot ja muut pois. Nähdään kohta. Menen katsomaan auringon pimennystä.
No niin, aletaan olla täällä takaisin linjoilla. Toivottavasti pimennyksen syvin vaihe on näyttänyt hyvältä kaikille. Meinasin vähän myöhästyä itse tästä lähetykseen paluusta, koska siirtelin katsojilta tulleita kuvia vähän tuonne PowerPointin puolelle, jotta voidaan katsoa, että miten se on näkynyt sitten siellä täällä. Täällä on kyselty, että loppuiko tämä jo? No ei, tämä ole vielä loppunut. Täällä me ollaan. Edelleen pidettiin pieni tauko tuossa syvimmän pimennyksen aikaan ja nyt jatkamme. Onkohan Tuukka vielä täällä linjoilla vai tuleekohan se? No ehkä se tulee kohta takaisin. Toivotaan niin, että ei tarvitse yksin täällä pälistä. Mutta sillä välin kerron, että itselläni meni mukavasti toi pimennyksen syvin vaihe. Pääsin näyttämään vähän naapureillekin sitten pimennystä ja he olivat innoissaan tästä. Mites Tuukka, kuinka sun pimennys meni? Tosi mukavasti, kiitos kysymästä. Mä kun ehdin nähdä näitä munkkikauha kommentteja täällä, niin sitten mä yritin haalia keittiöstä kaikkia mahdollisia. Kaikki reiälliset asiat. Niin, kaikki reiälliset vehkeet ja sitten kokeilla, että miten tämä siivilä ja miten tämä ja toi ja toi. Ja kyllä se niin kuin, kyllä monet semmoiset, missä on pienen pieni reikä, niin tuottaa sen. Mutta se on välillä vähän tuntuu kriittiseltä se, että miten ne kallistukset menee siinä ja kuinka lähellä tai kaukana se on sitä pintaa, mihin sen projisoi. Joo. Mutta kyllähän se taas näytti tosi mukavalta. Ja sitten mulla oli nyt, kun mä oon tätä pikkuboksia tässä esitellyt, niin mullahan oli tuossa pihalla semmoinen metri kertaa 70 senttiä boksi, mihin mä oon kaksi tyyppiä sisälle. Ja siellä saattoi olla silleen, että tuolla se on. Ei koronaturvallinen boksi, jos ei olla samassa kuplassa. Saman kuplan ihmisille. Jäseniä, niin. Hyvä. Hei, katsotaanko vähän, mitä on tullut kuvia, kun me ei ole noita studio@ursa.fi-osoitteeseen tulleita posteja ollenkaan ennätetty katsoa. Niin mä voisin täältä jakaa vähän näkymää. Täältä näin. Tässä jo ennen pimennystä Panu Pahkamaa lähetti. Hän ei kertonut sijaintiansa ja ei se mitään, mutta hän näytti, että hänellä on niin kuin ihan viimeistelyä varten tässä omat pimennysrigit niin kuin tekeillä. Eli siinä on tosiaan fiksusti tehty toi, että siihen on askareltu myös tuohon kiikarin ympärille tuollainen varjostin. Sehän ei ole välttämätöntä, mutta se pimentää sitten sen kartongin, mihin se auringonkuva heijastetaan, jolloin se erottuu sieltä selkeämmin. Ja oletettavasti Panulla on ollut ihan hyvät näkymät sitten, missä Panu sitten oletkaan. Muita kuvia. Jaha. Tässä tuli Petri Kerolta. Sitten hän sanoi, huomautti, että ei tarvitse välttämättä edes niin sileää paperia, että saat on pimennyksen näkyviin, että en tiedä mikä kirjekuori mahdollisesti on kyseessä, mutta siinä se nätisti näkyy. Ei ole kauhean terävä linjainen, mutta kyllähän sen tuosta siis selkeästi erottaa. Eli en tiedä millä tämä on projisoitu tuohon noin, mutta olisiko sitten kiikarin avulla. Tarina ei kerro. Sitten tässä Kempeleeltä Janne Kalinen sai sitten heijastettua auringonkuvan. Tuo näyttää ehkä betonilta. Sehän on riittävän vaalea tasainen alusta. Kiikareitten avulla selvästi voi tuosta tulkita kuvasta. Ja hyvin on näkynyt Kempeleellä myöskin. Pitäisikö Tuukka sanoa jotain tuosta, että tuossa auringon ympärillä on tuollaista sinertävää ja punertavaa? Se varmaan johtuu vaan jonkun linssin läpi, kun se tulee, niin se tulisi siitä. Valon eri aallonpituudet vähän eri tavalla käyttäytyy siinä, eli punertavat tällaiset pitkäaaltoisimmat värit sitten
taittuu eri tavalla ja siniset lyhytaaltoisimmat sitten vähän eri tavalla. Tuli vaan mieleen, että katso, fysiikkaa. Näin se on. Osaamme kiinnittää huomiota, niin siinä se näkyy. Sitten oli vielä Manu Laamanen huomautti, että ei tarvitse, ihan kaksi paperiakin riittää tällä lailla, jos on vaan hakee sen sopivan etäisyyden, ja tietysti saakin sitten, kun sitä käsivaralla tekee, vähän hakea, mutta kyllä sen noinkin todella saa näkyviin. Eli siinä on kaksi A4, joissa siinä edemmäisessä on pieni reikä, ja sitten tämä vieressä oleva pieni kuva tuosta pimentyneestä auringosta tulee sitten tuohon varmaankin klaffituoliin teipattuun paperiin. Ja sitten Vantaalta Juha Korhonen oli tehnyt tämän näköisen neulanreikäkameran, oikein hyvin toimii. Vähän sivusta otettu tuo toinen kuva, se näyttää vähän soikealta tuo aurinko, mutta siis selvästi aivan hyvä menetelmä. Ja sitten mulla oli vielä Suvi Levoselta Savonlinnasta tässä. Musta tuntuu, että hän ehkä oli toinenkin kuva lähetetty, mutta se katosi multa tuiskeessa ja tiimellyksessä, kun yritin ehtiä tähän lähetykseen takaisin, niin valitettavasti sitä ei ole, mutta siinä siis oleellisesti saatiin tuohon pöydän pintaan kyllä näkyviin sitten se pimentyneen auringon kuva. Ja oleellisesti siis pimennyshän on edelleen käynnissä. On totta, että se syvin vaihe on nyt ohi, mutta pimennys, kyllä se sen kerran, kun se näkyy varsinkin näin hyvällä säällä, niin kannattaa jatkaa seuraamista, jos se on seurattavissa edelleen. Että nyt tässä, kun katselen vähän tätä aikataulua, niin Maarianhaminassa, jossa se varhaisimmillaan loppuu, niin se on 3:08 suunnilleen, kun tämä pimennys on ohi. Helsingissä 3:15 ja pääkaupunkiseudulla muutenkin Joensuussa 22:03. Ja se on sitten viimeinen, mikä mulla tässä on, itäisin paikka, mutta jos näitä haluaisi nyt käydä katsomassa oman paikkakuntansa osalta, tietysti voi olla ehkä tämän pimennyksen kannalta vähän myöhäistä, mutta jos, koska me, niin kuin, meillä on nämä varsinaiset pimennysajat, mä voisin tietysti näyttää vielä sen taulukon, kun se mulla täällä on, enkä ehtinyt sitä tuossa tarkemmin näytellä. Enää uudestaan sitten tuon ihan alun jälkeen, mutta katsellaan sitä nyt vielä. Eli meillä nyt tässä tietysti kaikki Suomen kaupungit näy, mutta saa vähän kuvaa tästä tilanteesta. Ja pimennys tosiaan edelleen sitten on käynnissä, ja mekin sitä tässä vielä katsellaan, mutta meillä oli sen verran nyt hoppua tämän kaiken kiireisemmän asian kanssa tuossa alussa, ettei oikein ehditty näitä muita juttuja tässä katsella. Esimerkiksi Suomen alueella tulevia seuraavia pimennyksiä. Mutta voitaisiin ensin katsoa vielä siitä, että onko meillä täällä tullut minkä tyyppisiä kysymyksiä. Katsotko Tuukka sinä chatin, niin minä katson tuon Q&A-puolen. Joo, saanko samalla jakaa tuohon sellaisen? Saat. Hienon munkkikauhaa kuva. Onko se omasi? Ei, vaan se oli tullut tuonne meille. Ah, okei. Munkkirinkillä löytyy tuolta. Eli tällaista järkeä. Oiku hieno. Niin, munkkikauhalla aika hieno. Ja siinä on just toi vähän se, että niinku, kuinka se etäisyys tuosta tasosta, projisointitasosta, niin. Mutta tuolla meiningillä. Siis toi on taidetta, siis toi on todella hieno. Niin on. Ihan huikea. Joo. Okei, kiitos. Tämä oli tullut studio-osoitteeseen, kyllä, mä en ehtinyt katsoa kyllä, se oli tullut sinne muuta kuin sinne varttiin yli. Okei, Asta, hyvä. Kiitoksia tästä kuvasta, olipa hieno. Muistatko, keneltä tämä oli, oliko anonyymi kuva? Se ei ollut anonyymi, se oli munkkirinkillä kuva, oli pieni. Juha Keurulaista saamme kiittää tästä. Kiitos Juha. Kiitos Juha. Oli siis, mä olen aivan, se oli henkeä salpaava munkkirinkillä pimennyskuva. Mieletön.
Katsotaan. Täällä on kysytty tietysti jo jonkun aikaa, me oltiin siinä kohtaa, ei oltu itse asiassa vielä edes tauolla, mutta en huomannut, onko Oulusta lähetystä? Tietääkseni ei ole, valitettavasti vastaan tähän näin myöhään, mutta jos Oulusta on joku striimi olemassa, niin sitä ei ole ilmoitettu meille, niin ei sitten olla osattu mainostaa sitä. Kaikki striimit, mitä me tiedetään, on siellä sivulla ursa.fi/pimennyslive. Miten näyttäytyy Muhoksella? Näyttäytyyhän se varmaan, enpä tiedä nyt mikä on Muhoksella säätila, mutta jos Muhoksella vaan suinkin näkyy aurinkoa ylipäätään, niin se sieltä näkyy. Muhoksellakin on syvin vaihe tässä kohtaa ohitse, mutta sitä vielä jatkuu tuonne noin 3 asti, että tätä tarkempaa tietoa varmaan ei tarvitse. Eli aika lailla siis koko Suomessahan tämä tilanne on hyvin samanoloinen, eli vaikka tässä on jonkun verran elää nämä alku- ja huippu- ja loppukohdat ympäri maata, niin tämä on niin pitkäkestoinen tämä pimennys, eli melkein 2,5 tuntia kestää alusta loppuun, eli sitä kyllä niin kuin, se on lähes samassa vaiheessa ympäri Suomen. Tietysti se syvyys sitten vaihtelee. Täällä jollain kauha on tepsinyt täälläkin. Joo. Siis, että munkki kauhasta saa nyt siis näin paljon iloa kesäkuun alussakin, siis muulloinkin kuin vappuna. Mm. Täällä jollain ei ole onnistunut täällä maitopurkkiin tehdyllä pimennyksen näkeminen. Maitopurkki neulan silmäkameralla. Reikä, joo, päälle metallin pala ja nastalla siihen vielä pieni reikä. No en tiedä, mikä nyt tässä sitten on vialla. Siinä maitopurkissahan se tulee aika pieneksi, se piste, ja sitten se pitää se maitopurkin kylkeen olla isompi reikä, ja joka peitetään sitten kokonaan sillä metallisella jogurttipurkilla, ja siihen se mini reikä. Jos tekee liian ison siitä reijästä, niin se voi vaikuttaa, mutta kuten tämä munkikauha esimerkki osoittaa, niin kyllä se sielläkin pitäisi näkyä. Joskin siinä maitopurkissa ei pysty sit säätelemään sitä etäisyyttä. Ja tuossa nyt siellä nähdään toi Mikalta Turun Ursan lappunen, missä on kanssa tehty pieniä neulan silmäreikiä. Sama periaate siinä. Kyllä, näkyy tosi hienosti siinäkin. Tässäkin on tämmöinen, niin kuin Turun Ursa toivottavasti käyttää tätä kuvaa kaikissa markkinointimateriaaleissaan tästä eteenpäin. Niin meidän olisi pitänyt tehdä samanlainen. Niin olisi. Mutta onneksi seuraava pimennys on jo ensi vuonna. Joskin lokakuussa, mikä vähän voi vaikeuttaa asioita. Sä siis huomautettiin, että sanotaan Kempeleessä eikä Kempeleellä, pahoittelen. Näin käy, kun pääkaupunkiseutulainen yrittää. Laitetaan asialle niin. Niin, näin se on. Otatko Mika pois sen jaon, niin jatketaan tästä eteenpäin. Eli meillä on vielä reilu puolisen tuntia tätä pimennystä tuolla taivaalla. Kyllä. Ja mä ajattelin, että tässä kohtaa odotellaan. Edelleen saa laittaa osoitteeseen studio@ursa.fi kuvia ja myöskin kommentteja, jos tulee. Ja mä ajattelin, että sillä aikaa tässä voitaisiin katsoa, koska nyt tietysti kun ainakin syvin vaihe tästä pimennyksestä on ohi, niin kaikki himoavat jo sitten sitä seuraavaa pimennystä, mikä Suomessa voisi näkyä. Mm. Niin mä ajattelin, että mä voitaisiin vähän katsoa niitä. Ja kaikki, no ehkä ei kaikki, mutta moni sanotaan näin, koska tämä on toistettu erilaisten pimennysten kohdalla jo niin monta kertaa, niin se voi olla, että tämä on jotenkin jäänyt ihmisille jo mieleen, mutta seuraava täydellinen auringonpimennys näkyy Suomen alueella vasta 2126, eli sinne on siis 105 vuotta. Vähän päällekin itse asiassa, koska sekin on lokakuussa tapahtuva pimennys. Onneksi mun ei tarvitse olla huolissani sen ajan pilvisyydestä enää työn puolesta. Olen ehkä eläkkeellä jo siinä vaiheessa. Mutta mä ajattelin, että katsotaan nyt niin kun seuraavan parinkymmenen vuoden ajalta
tällaiset, ei kaikki pimennykset, koska siinä menee ikä ja terveys ja lähetys myös, mutta tällaiset niin kuin kiinnostavimmat pimennykset. Ja, niin, ja kun kaikki on nyt niin kuin innoissaan ja homma on niin, kuumana. Niin, nyt... Täällä on nyt, kun rauta on kuumaa ja niin poispäin, niin mä näytän vähän nyt sitten. Ensin aloitetaan tällaisesta kuvasta. Tämä löytyy NASAn sivuilta. NASAlla on mielettömän hyvät tällaiset pimennyssivut olemassa. Ja itse asiassa toi osoite, mikä näkyy tuossa kuvan alalaidassa, ei enää edes pidä paikkaansa. Pistää NASA ja Eclipses vaikkapa hakuun, niin sitten pääsee tälle sivulle, joka on mielettömän monipuolinen. Sinne eksyy helposti, mutta sieltä oleellisesti nämä kuvat on, mitä tässä näyttelen. Mä kerron, mitä tässä vähän monimutkaisen näköisessä kuvassa itse asiassa näkyy. Tässä on siis maailmankartta, ja tähän on nyt kuvattu sitten pimennysten täydellisten ja rengasmaisten ja niin sanottujen hybridipimennysten, kerron siitä kohta lisää, niiden reitit maan pinnalla. Mutta ennen kuin mennään tähän tarkemmin, ehkä kannattaisi kertoa vielä se, että mistä tämmöinen, miksi täydellisen pimennyksen näkymisalue on tuommoinen kapea luiru maapallon pinnalla. Haluatko Tuukka kertoa siitä? No joo, sehän on tällaista niin kuin näiden pallojen välistä geometriaa, eli pimennys syntyy itsessään siitä, että kuu menee, niin kuin olemme kaikki nyt nähneet, kuu menee siihen auringon eteen. Ja aurinko on ihan älyttömästi paljon kauempana kuin kuu, ja sattuu olemaan niin, että se peittää kutakuinkin sen auringon kokoisen kohdan just sieltä taivaalta. Täydellisessä pimennyksessä. Ja silloin tätä on vaikea sille mitenkään rakentaa malleja tai muuta, koska ne mittasuhteet on niin vaikeat, mutta se auringon valo peittyy siis sen kuun ansiosta vaan tietyltä kohdalta maapalloa. Kuu ei peitä sitä kokonaan. Koko maapallo ei jää sen kuun varjoon, vaan pieni osa vaan. Ja sitten se, että se selittää siis sen, että se näkyy vain tietyssä kohdassa, eikä koko maapallolla kerrallaan. Eli hyvin kapealla alueella kerrallaan. Niin. Ja sitten miksi ne on sitten tuollaisia kaarevia ihmejuitsuja tuolla ne linjat, niin se on sitten yhdistelmä sitä, että maapallo pyörii ja on akselivinossa ja kuun rata on vähän välillä vähän ikään kuin ratataso kääntyy eri suuntaan, niin niistä tulee tuollaisia. Ja itse asiassa se kuun ratataso on hyvinkin monisyinen hommeli. Erittäin. Kun sitä yrittää selittää jotenkin nätisti, niin voi taivas, kyllä joo, pimennysten ennustaminen on nykyään helppoa, koska meillä on tietokoneet, jotka laskee näitä, mutta kyllähän jo siis jo muinaisessa Mesopotamiassa tämä homma osattiin aika hyvin, eli siis puhutaan ajasta noin 5000 vuotta sitten, eli ei se siis ollenkaan mahdotonta ollut silloinkaan, vaikka savitaulujen kanssa lutrattiin siellä. Mutta joka tapauksessa nämä on siis niitä täydellisimmän pimennysalueen kapeita reittejä maapallon pinnalla, mutta sitten näiden ympärillä on sitten niin kuin sen osittaisen pimennyksen alue. Esimerkiksi tämä pimennys, mitä me nyt olemme tässä katselleet, näkyy tuolla kartalla. Ei tarvitse huolehtia siitä nyt, että siellä on teksti on pientä ja ei oikein erota. Älkää välittäkö siitä. On tuommoinen punainen, vähän tuommoiseen jonkinlaisen torvisienen muotoinen pimennyssuikale, joka lähtee tuolta Kanadasta suurten järvien kohdalta ja pyyhkäisee siitä sitten osittain Grönlannin ylitse ja tuonne Pohjois-Navalle ja sitten päättyy tuonne, onko tuo nyt Siperiaa vielä tuolla sitten, mutta hyvin, hyvin kaukana itäisellä Venäjällä. Ja sen se osittainen alue on se, mitä me nyt ollaan sitten tässä, mikä on meidät peittänyt ja sen takia ollaan se osittainen pimennys täällä nähty. Ja miksi noi näyttää paksummilta, noi luirut tuolla pohjoisessa ja etelässä, on tietysti se, että tämä kartta, niin sanottu projektio, on sellainen, että se vääristää tätä, maapallohan on pyöreä eikä tuommoinen suorakaide, niin se johtuu ihan vaan siitä. Mutta nyt siis, nämä on
täydellisen tai rengasmaisen tai hybridipimennyksen alueita, ja sen avulla pystyy jo vähän arvioimaan tuosta, että mikäköhän noista tuottaisi sellaisen osittaisen pimennyksen, joka näkyisi myös Suomessa, ja joku tarkkasilmäinen on sieltä jo huomannut, että hetkinen, mitä, tuollahan menee Suomen ylitse tuommoinen yksi punainen suikale. Niin katsotaan nyt vähän tarkemmin, että mitä täällä nyt sitten, mikä olisi jännää. Suomen kannalta kiinnostavat pimennykset, nämä ei ole nyt siis kaikki, koska täällä on muutama semmoinen laihanlainen osittainen pimennys, jota mä nyt en laittanut tänne, kun mä ajattelin, että siitä nyt ei mielettömiä kemuja vielä nosteta, että on semmoinen aika surkea osittainen pimennys. Eli tällaiset jännät pimennykset. Vain parasta herkkua teille. Aivan. Ensi vuoden lokakuussa olisi koko Suomen alueella näkyvä vieläkin syvempi pimennys kuin mitä tämä tämänpäiväinen. Muuten hyvä, mutta se on lokakuussa, ja jos nyt tällaisena ihan mielettömän kauniina päivänä voimme edes muistaa, millaista on sää Suomessa lokakuussa tyypillisesti, niin on ihan mahdollista, että toi itse asiassa ei sitten ainakaan koko Suomessa näy. Varautukaamme jo valmiiksi hirveän pettymykseen. Muistatko sen kellon aikoja? No, en mä ihan niin tarkallisesti rupennut sitä katsomaan, kun sinne on vielä aikaa. Ne näkyy sitten siinä Ursan tiedotteessa. En muista, sori. Mutta se löytyisi kyllä tällaiselta sivulta, mitä me mennään itse asiassa ihan kohta katsomaan, sellainen kuin timeanddate.com, valitettavasti englanninkielinen, mutta siellä on tosi hyvät resurssit, ja sinne voi merkitä oman paikkakuntansa ja katsoa, mitkä ovat minun paikkakuntani seuraavat pimennykset, ja niitä piisaa siis hamaan tulevaisuuteen, mikä on aika jees. Katsotaan lisää näitä. Vuonna 26 elokuussa, aika kivasti elokuussa, toi on vielä tämmöinen niin kuin Perseidien maksimin aika, Perseidien tähdenlentoparven maksimin aikaan, 12.8. Perseidien maksimi on yleensä 12-13 elokuuta välisenä yönä. Ja uumoilen jo, että tuolloin tulee tehtyä töitä aika paljon, mutta toi pimennys on sellainen, se näkyy nyt tuolla kartalla tuollaisena sinisenä kieppinä, mikä lähtee tuolta Espanjan pohjoisosista ja huitasee taas Grönlannin yli ja ilmestyy uudelleen tuonne Venäjän pohjoisosiin. Ja kun se tekee tuommoiseen lenkin, se vähän niin kuin kiertää Suomen tavallaan, toi syvimmän pimennyksen alue, niin se tarkoittaa sitä, että toi pimennys näkyy oikeastaan koko Suomessa yhtä voimakkaana. Eli siinä ei ole sellaista voimakasta niin kuin eroavaisuutta niin kuin tänään. Ei tänäänkään nyt ihan supervoimakas se ole, mutta selvästi silti pohjoisessa näkyy, jos ei ollut pilviä, niin näkyy paremmin kuin täällä etelässä. Kyllä, se kannattaa laittaa kalenteriin. Taakse. Mutta niin, mitä sä olet sanonut? Niin, on myös paljon sellaisia ihmisiä, jotka matkustelee näiden täydellisten auringonpimennysten perässä. Niin toihan on seuraava täydellinen auringonpimennys, joka on täällä päin maailmaa nähtävissä jotenkin sillä lailla järkevässä paikassa, että sinne voi myös päästä. Jos silloin elokuun. Silloin ohi. Niin, olettaen, että pandemia on silloin jo hieman hellittänyt, niin olen kuullut ihmisistä, jotka ovat käyneet Pohjois-Espanjassa. Pohjois-Espanja. Tiedän, että sinne voi mennä. Niin, kyllä. Kyllä. Sitten seuraava on sitten 1.6.2030. Se taas on semmoinen pimennys, mikä lähtee tuolta Pohjois-Afrikasta, pyyhkäisee sitten Kreikan yli ja sitten menee tuosta Venäjän eteläosien ylitse. Toi on taas sitten tämmöinen rengasmainen auringonpimennys, niin kuin myöskin tämä tämänpäiväinen. Mehän ei nähdä sitä täällä meillä rengasmaisena, mutta noilla alueilla, missä se näkyisi täydellisimpänä tai syvimpänä, sanokaammeko, eli Kanadassa ja Pohjois-Navalla ja Grönlannin tuolla. Ja rengasmainenhan tarkoittaa sitä, että vaikka niin. Nyt oltaisiin siellä jossain täydellisen pimennyksen vyöhykkeellä, niin se ei silti näyttäisi täydelliseltä se auringonpimennys, vaan kuu
on tällä hetkellä radallaan sen verran, on siellä niin kuin kauimmassa osassa maapalloa rataansa, eli se ei riitä peittämään ihan koko auringon kiekkoa tuolta taivaalta. Eli jos oltaisiin nyt tavalla tai toisella keinoteltu sinne alueelle, missä se näkyy kaikista parhaiten pohjoisessa nyt se syvimmillään se auringon pimennys, niin sielläkin auringon reuna siellä ympärillä näkyisi, kun kuu on siinä keskellä. Näyttäisi sellaiselta miltä sormukselta. Vähän joo. Hirveän hyvä, kun sä tulit sanoneeksi tämän, koska totta kai mun piti tämä kertoa, mutta sitten suu meni niin nopeasti, että aivot ei pysynyt perässä, niin kuin aina tietysti välillä saattaa käydä. Eli tämähän on vähän nyt viime aikoina on saapunut tämmöinen käsite kuin superkuu luoksemme. Jotkut tykkäävät siitä, jotkut eivät. Mutta tämä siis johtuu siitä, että kun kuun rata on tosiaan vähäsen soikea, ja joskus se kuu on sitten radallansa ihan pikkasen lähempänä maapalloa, joskus ihan pikkasen kauempana. Ja näin sitten, kun se kuu on radallaan kauempana, voidaan puhua ehkä mikrokuusta silloin sitten, niin tällaiset, kun se pimennys sattuu just silloin, kun kuu on siellä, niin sitten tulee tämä rengasmainen. Mutta sitten, jos tulisi täydellinen auringonpimennys, tämmöinen superkuu, täydellinen auringonpimennys, niin silloin tämä täydellinen vaihe itse asiassa kestää pikkuisen pidempään. Se kestää ainoastaan minuutteja yhdellä paikkakunnalla, mutta koska sitä kuuta on ikään kuin mukamas enemmän siitä kulkemassa auringon editse, niin sitä varten se sitten kestää ihan pikkasen pidempään silloin. Ja mikäs vielä sitten se hybridi on? Kyllä, hybridipimennys on tämmöinen erittäin veikeä asia. Niitä näkyyköhän tällä kartalla? Näkyy, no tämä näkyy varmaan kaikille niin pieninä noi numerot tuossa, mutta tuolla on esimerkiksi tuommoinen hyvin, yleensä jos niitä hybridipimennyksiä näkyy tällä kartalla, niin ne on niitä, mitkä on kaikkein kapeimpia suikaleita. Ja niissä nyt näkyy se, että se pimennyssuikulan keskimmäinen osa on tuommoinen tumman sininen. Sillä vyöhykkeellä nähdään siis täydellinen auringon pimennys, mutta sitten alkaessaan ja loppuessaan se onkin rengasmainen auringon pimennys. Ja tämä johtuu ihan siitä, että maapallon pinta, koska se on pallo, niin se on kaareva. Ja välillä sitten ollaan, niin kuin havaitsija onkin sen verran kriittisesti kauempana kuusta, että se kuu ei riitäkään peittämään aivan täysin sitä aurinkoa. Sitten välillä riittääkin ja taas ollaan sen verran kauempana kuusta, että se näkyykin taas rengasmaisena. Nämä ihan superharvinaisia, kun tästäkin katsotaan tätä karttaa, jos erottaa, kuka erottaa, niin ainakin nopeasti tästä kaksi hybridipimennystä löydän tältä kartalta vaan 20 vuoden ajalta, että ei ole sillä lailla ollenkaan mahdotonta semmoista nähdä. Mutta sitten vielä nyt päästään muistaakseni, kyllä, tähän ihmisiä varmaankin kiinnostavaan tuohon vuoden 1939 rengasmaiseen auringonpimennykseen, joka näkyy Lounais-Suomessa, tuommoinen juhannuspimennys. En ole nyt itse asiassa katsonut ihan tarkkaan, että onko 21.6. juuri juhannus, mutta se on myöskin suunnilleen kesäpäivän seisaus. Siinä on taas tämmöinen oikein merkkipäivää kerrakseen. Ja sitä varten aivan aion nyt näyttää teille. Tuskin maltan odottaa vuotta 2031. Ei kannata tehdä sitä, niin kuin minkä minä tein, eli laskin, että minkä ikäinen olen silloin. Ja se oli, oli vaikea jotenkin hahmottaa sitä, mutta totesin, että saatan olla edelleen olematta eläkkeellä. Mä aion nyt jakaa ruutuni sitten tuolta, hetkinen. Toimii paremmin pienten lasten kanssa tuollaiset, sitten kun olet 13-vuotias, niin näkyy hieno auringonpimennys. Tai... Kyllä. Nyt tämä sivu, mitä mä näytän, on nyt tämä time and date. Jos pimennykset kiinnostaa, myöskin kuun pimennyksistä, josta me ei ole tänään edes puhuttu yhtään mitään, löytyy tietoa täältä. Mä näytän itse asiassa ihan nopsakkaasti. Toivottavasti Tuukka, sähän varmaan ehkä näet tämän. Kerro, näkyykö mun kursoriruudulla? Pitäisi näkyä. Näkyy. Hyvä. Täältä löytyy tämä tämmöinen hahmotyyppi täältä palkista. Täällä on My Location
Ja tänne, mä en nyt aio mennä sinne, että mä en kadota tätä karttaa tästä näin, mutta sieltä pystyy siis pistämään oman paikkakuntansa. Siellä ihan pienimpiä suomalaisia paikkakuntia. Tänään kauhukseni huomasin, että Mikkeli, joka nyt ei mitenkään ole pienin suomalainen paikkakunta, niin jostain ihmeen syystä Mikkeliä ei löytynyt täältä. Ja se oli noloa, koska juttelin toimittajan kanssa puhelimessa ja sanoin, että kuule, en pysty kertomaan sulle nyt Mikkelin aikoja tästä äkkiseltä. Joo, mutta joka tapauksessa mennään katsomaan tätä vähän tarkemmin, missä tämä nyt tämä 39 pimennys nyt siis näkyy. Ja tässä tämä nyt suunnilleen nähdään. Eli Vaasa, Seinäjoki, Lahti, Kouvola, vielä nämä hyvin jostain vuotaa ääntä. Paula, sun ääni kuuluu vuotaa tänne lähetykseen. Jees. Tällä alueella, mutta nyt näitä kellonaikoja en katsonut ihan tarkkaan. Mun mielestä tämä on siis auringon pimennyksen aikaan vieläpä. Ei auringon, totta kai auringon pimennyksen. Tarkoitin auringon laskun aikaan tapahtuva. Ja joillain paikkakunnilla se, muistankohan ihan väärin. Katsotaan nyt. Mä pystyn sen täältä tietysti tarkistamaankin. Tämä on selvästi tämmöinen oma harrastusalueensa tämä koko pimennysasia, kun siitä löytyy niin paljon tietoa ja on tarkkaa paljon kellonaikoja ja vyöhykkeitä. Ja, kyllä, ja, joo. Ja varsinkin sitten sitä, tästä pääsee jo heti niin kuin mielessään suunnittelemaan. Että sitten vuonna 39. Nyt on niin, hyvin niin. Aikaa suunnitella muuten. Niin. Joka tapauksessa. Tämä on nyt siis Helsingin tilanne ja kyllä mä muistin oikein. Eli siis tämä on tosiaan auringonlaskun aikaan, mikä tarkoittaa sitä, että aurinko on myös erittäin matalalla. Se on siis alle, niin kuten sanotaan, alle 10 asteen korkeudella horisontista, kun tämä pimennys tapahtuu, tai se laskee sinne aika nopeasti. Ja Tuukka, mitä sanoisit tuommoinen 7 astetta, mikä nyt on Helsingin tilanne, niin onko se vielä, onko se riittävän korkealla, että sen voi nähdä hyvin? No kyllä, joo. Kyllä mä sanoisin, että sen voi nähdä, joskin horisontissa on hämmästyttävän usein pilviä. Se on totta. Siinä on myös se, että tähän voi kukin arvioida itse sillä lailla, että laittaa käden suoraksi ja avaa vaakansa. Mä oon itse kalibroinut oman vaakani suunnilleen 14 asteeksi, että puolet tästä ja pistää sen tuohon horisonttiin. Niin on se siellä matalalla, mutta ihan hyvin näkyvillä. Ja kerrostalot sen voi peittää tai metsä tai joku mäki, että sit sitä paikkaa pitää katsoa vähän tarkemmin vielä. Eli käsi suoraksi, peukalo ja etusormi niin kauas toisistaan kuin piisaa, ja sitten siitä suunnilleen puolikas. Peukalo siihen horisonttiin. Ja joo. Noin. Munkin pitää heti katsoa. Isokätisellä voi olla enemmän kuin 14 astetta. Eli siis aika haastava, niin. Mutta näkyessään aika hieno kyllä sitten. Laskeva aurinko on erittäin punainen usein ja sitten se on aika dramaattinen näky epäilemättä sitten näkyessään. Mutta tosiaan tuossa on noi. Seuraavat 20 vuoden ajalta nämä jännimmät pimennykset. Ja sitten mietin, että katsotaan nyt tässä sitten joutessamme vielä se täydellinen seuraava Suomessa näkyvä. Tuolla joku huomautti, että voi hiirellä osoittaa, niin ei tarvitse selittää niin kauheasti, mutta mä todennäköisesti selittäisin ihan yhtä kauheasti joka tapauksessa. Mutta siis hyvä, tämä sininen täällä näin on tämä vuoden 2126, eli kun testamenttaatte niitä auringonpimennyslasejanne sitten jälkipolville, pistäkää sinne mukaan lappu, että tarkistavat, ettei ole tullut reikiä siihen suojakalvoon. Mutta joka tapauksessa se on siis tämmöinen aika lailla myöskin Lounais-Suomessa noin pyöreästi. Joku kertoo mulle, että tämän alueen, tämä Suomen niemen alueen osan nimi on jotain muuta, mutta kiusallisesti Turku, Suomen Turku rajautuu tuosta vyöhykkeestä pois ja me olemme jo valmiiksi Turun puolesta erittäin pahoillamme tästä asiasta. Mutta tässäkin on tosiaan se, että kun se on lokakuussa, niin toivotaan, ettei ole pilvistä. Pilvistystilastot näyttävät huonolta. Pilvistystilastot näyttävät huonolta. Mutta kuka tietää, millainen on
millaiset ovat pilvisyystilastot 100 vuoden päästä vielä. Niin. Sitten joku miettii, että onhan tuossa tämä toinenkin suikula, mikä menee, oho, ei mitään, jatketaan. Eli klikkasin tietysti hiirellä, jos pitänyt. Tämä on sitten 2133, eli 5 vuotta tuon jälkeen, niin sitten pääsee Käsivarren Lappi ja Utsjoki suunnilleen sitten myöskin osalliseksi täydellisestä pimennyksestä. Ja se on sitten kesäkuussa. 7 vuotta. Niinpä onkin, kyllä kyllä. Tälleen, ihan minulla oli lyhyt matematiikka lukiossa. Lonkalta laskettuna. Niin, kyllä, on se. Ja mutta että se voi näkyä sitten paremmin tosiaan, koska se on kesäkuussa. Mutta tietysti, kuten tänäänkin havaitsimme, niin ei Utsjoellakaan aina päivä paista. Mutta jos se missaa sen 2126, niin sitten on heti, pääsee suht lähelle yrittää silloin 33. Joo. Meillä on ilmeisesti Kaivopuistossa verkko-ongelmia mahdollisesti, koska mä en ole saanut sieltä kuvaa nyt näkyviin ollenkaan, mutta toivottavasti vielä saadaan. Ja pitäisikö katsoa vielä vähän noita kysymyksiä, mitä on tullut tänne? Joo. Tässä itse asiassa, kun sä olit katsellut noita erilaisia pimennyksiä, niin täällä kysytään, että mikä on harvinaisin niistä? Eli mitä, varmaan se hybridi on sitten harvinaisin. Mutta kumpia tulee useimmin, rengasmaisia vai täydellisiä? No nyt jos me katsottaisiin... Siellä kun katsoi sitä punaista ja sinistä kiekuraa, kun siellä katsoi, niin ne sille aika suurpiirteisesti ajatellen suht tasanhan ne menee. On myönnettävä, että en ole aivan varma niin, siis, että siis merkittävästi yleisempiä ei ole rengasmaiset eikä täydelliset. Eli varmaan aika 50-50. Pitäisi kuvaa tulla, sanoo Kaivopuisto. Sitten oli tällainenkin mielenkiintoinen, joka liittyy vähän tuohon rengasmaisuuteen, pimennyksen rengasmaisuuteen. Niin kun kuuhan etääntyy meistä koko ajan sen suunnilleen, mitä se on 3 senttiä vuodessa, kun se on 3,8 luokkaa. Tällä hetkellä. 3,8 senttimetriä. Vuodessa kuu menee poispäin maapallosta, siis kauemmas rata etääntyy, niin se tarkoittaa tulevaisuudessa sitä, että ne täydelliset auringon pimennykset on kortilla. Kohta kuu on niin kaukana, että se ei koskaan riitä peittämään kokonaan auringon kiekkoa ja tulee pelkästään rengasmaisia auringon pimennyksiä. Mutta muistatko sen, Anne, että jonkun lasketun ajanjakson, että kuinka kauan siinä kestää, kun ne täydelliset pimennykset sitten loppuu. Muistaakseni. Siis tämä on tuttu juttu, mutta mä en muista ollenkaan, että kestääkö siinä. Puhutaan nyt niin kuin luokkaa miljardista vuodesta, puhutaan suuruusluokkana. Ja tähän eli liittyy, niin kuin samoihin aikoihin sitten on muitakin ongelmia. Niin, ja siis tässä on vielä semmoinenkin, että sitä voidaan niin kuin jossain määrin laskea tulevaisuuteen, että kauan siinä menee, ja tietysti silläkin lailla, että jos se nyt pysyisi samana se tahti, niin se on yksi tapa laskea se, mutta se, minkä takia kuu etääntyy maasta, on se, että se pöllii meiltä koko ajan, siis varastaa, eli siis vohkii vähän tätä maapallon pyörimiseen, sanotaan me pyörimiseen liittyvää energiaa sillä lailla, että kuu pääsee loittonemaan meistä ja samalla maapallon pyöriminen hidastuu. Päivistä tulee pidempiä meillä kuun ansiosta tai syystä. Ja kuu tekee tätä siis vuorovesien avulla, eli vellottamalla maapallon meriä tai vesimassoja ja jossain määrin myöskin sitä kivikehää, se vatkaa sitä. Ja tällä lailla saa täältä vohkittua sitä energiaa. Ja tähän sitten liittyy kaikenlaisia tällaisia asioita, niin kuin mannerliikunnot. Eli miljardin vuoden kuluttua meillä on kaikki maapallon mantereet ehtineet reissata ees sun taas jonkin verran. Ja sitten, että millaisia uusia vesialtaita tänne syntyy, ja onko kapeita salmia, ja matalia ja syviä meriä ja kaikkea tällaista, niin se sitten riippuu tai vaikuttaa siihen, että miten tehokkaasti kuu saa sitten vietyä sitä energiaa meiltä pois. Hyvin yleistajuisesti koetan tässä kertoa tästä asiasta. No niin.
Mutta mä kävin katsomassa sen, että miten harvinaisia nyt on mitkäkin pimennykset, kun ehdin sen tehdä tässä. Ja nyt sitten, mulla ei ole tässä täydellistä tilastoa, mutta tämä on nyt 2001-2100, eli sadan vuoden, näiden kuluvien sadan vuoden aikana, tällä vuosisadalla, meillä on 224 kaikenlaista auringonpimennystä maapallolla. Niistä on osittaisia, eli tällaisia kuin mitä meillä, eli sellaisia, että ne ei näy missään siis rengasmaisina eikä täydellisinä, 34%. Sitten tällaisia rengasmaisia pimennyksiä on 32% ja täydellisiä on 30%. Eli ne on aika samoissa, suunnilleen 30% kaikki. Mutta sitten hybridit, ainoastaan 3%, että kyllä ne on niin kuin harvinaisimpia. Totta kai. Selvästi. Sitten. Joo, kyllä. No sitten tässä ilmeisesti tämä täydellinen pimennys 2126 sai ihmiset ajattelemaan monenlaista, koska täällähän kysyttiin sitten, onko sitten, että miten nämä Venuksen ylikulku? Että sehän niin kuin, varsinkin kun niin kuin tämä, me puhutaan auringon pimennyksestä ja englanninkieliset käyttää sanaa eclipse. Ja sitä samaa sanaa käytetään näihin Venuksen ja Merkuriuksen ylikulkuun, mutta ne on molemmat paljon harvinaisempia. Eli se Venuksen ylikulku taitaa olla vielä kaikista harvinaisin. Nämä meidän aurinkokunnan sisäplaneetat, siis Merkurius ja Venus, maapallolta katsoen, niin nehän menee aina välillä siitä auringon editse. Ja silloin me nähdään kun hyvin suojalaitteen katsotaan, niin siitä pikku pallura menee auringonkiekon edestä ja peittää hyvin, hyvin pienen osan aurinkoa. Mutta tavallaan auringon pimennyksiähän nekin on. Ja no, Venuksen ylikulusta muistan, että ne tuli muistaakseni sillä lailla vähän yli 100 vuoden välein ja parin pimennyksen jaksossa. Kyllä. Että silleen siinä välissä, onko siinä 4 vai 6 vai 8 vuotta? Aina mä valitettavasti muista, koska siis se edellinen 2012 ja sitä se edellinen siitä oli, sitä mä en muista milloin se oli, mutta se on sitten, me ollaan sitten tosiaan 2100-luvulla muistaakseni siinäkin, että se oli jotenkin hämäävästi samanoloinen vuosiluku kuin mitä toi Suomen seuraava täydellinen. Kyllä, ja täällä itse asiassa Tapani heti huomatti oikein mun kielenkäytöstä, että ne Venuksen ja Merkuriuksen ylikulut on nimen englanniksi transitteja, eli niitä ylikulkuja. Niin, niin. Mutta sama ilmiö siinä, että menee joku pallura auringon edetse. Kiitos, Tapani. Kyllä, joo. Se on mä otin täältä taas sitten Kimmo Lehtisen tätä. Kimmo on kääntänyt putkea sillä lailla, että se kuu näyttää nyt katoavan tonne noin, mutta edelleen siis pimennys on sieltä Espoon suunnalla edelleenkin käynnissä. Noista tuli mieleen vielä siis seuraava. Mä oon nyt huono näiden vuosilukujen kanssa. En muista tässä, kun mä pengoin näitä Suomen seuraavia pimennyksiä, kiinnostavia pimennyksiä, niin seuraava Merkuriuksen ylikulkukin tuli kyllä mulla siinä vastaan, mutta en sitten huomannut sitä painaa aivolihoihini sillä lailla, että osaisin sen nyt tästä kertoa, mutta niitä kuitenkin tapahtuu siis huomattavasti useammin. Mä itse asiassa näen tästä nopsasti, että vielä on muistissa mulla ainakin ne Venuksen ylikulut 2004 ja 2012. No niin, 8. Seuraava on 2117 on se seuraava, ja Merkuriuksen ylikulku taas. Niitä tulee huomattavasti useammin 7, 13 ja 30 vuoden välein, ja nekin menee tällä lailla jaksoissa. Ja edellinen oli 2019, mutta se ei näkynyt täällä Suomessa. Niitähän tulee usein, eli sitä päästään taas liekko jossain live-striimissä kommentoimaan. Toivottavasti vähän päästään jo livenäkin katselemaan sitä edellinen Merkuriuksen ylikulku. Muistaakseni oli 2016 oli toukokuussa se, mikä me nähtiin täällä. Kyllä, kyllä. No, mutta sen jälkeen oli se,
mikä ei näky. Aivan, joo, kyllä. Mutta tämä on hauska, miten nämä näkyy tällä lailla jaksollisesti. Se, miksi niitä ylipäätään näkyy useammin, johtuu siitä, että Merkurius pyyhältää aika nopeasti siitä auringon ympäri. Eli ollaan useammin on semmoinen tilanne, että ollaan sopivasti asemissa sitä nähdäksemme. Venuksen kanssa menee sitten vähän hankalammin, koska me ollaan, meidän Venus kiertää lähempänä sitä niin kuin maapallon vuotta. Tai se kiertoaika siinä, niin se vähän mahiksia on vähemmän. Mahiksia on vähemmän, kyllä. Olitko ehtinyt katsoa, onko meille tullut noita kysymyksiä sähköpostitse? Enpä ollut, kun katselin tuolta kysymyksiä ja vastauksia osiosta. Tänne on tullut kuvia lisää. Jos haluat puhua jotain hyödyllistä meille sillä aikaa, kun käyn kaivamassa kuvia esiin. Tehdäänpä näin. Ja se, mitä hyödyllistä mä haluaisin nyt tässä kertoa, on se, että tämähän on tämä auringon pimennys, jota me ollaan tässä seuraamassa, niin tämä on Ursan Bongaa 100 haasteesta ainoa sellainen haaste, johon on vain yksi mahdollisuus. Ja se, kenelle Ursan Bongaa 100 haaste ei ole tuttu, niin tänä vuonna 2021 hän tähtitieteellinen yhdistys Ursa täyttää 100 vuotta. Eli 100 vuotta sitten yhdistyksemme perustettiin, ja nyt juhlavuosi vietetään tällaisissa etämeiningeissä, ja meidän juhlavuoden haaste on se, että bongatkaapa 100 erilaista luonnon ja avaruuden ja taivaan ilmiötä. Eli bongaa 100. Sitä varten löytyy Ursan sivuilta linkki, tai pistää vaan bongaa 100 hakukoneeseen, niin tulee bongaa meidän bongaa 100 sivusto, ja siellä on sitten vaikka tähän aurinkoon ja kuuhun, jotka on päivän aiheita, niin liittyen useita eri ilmiöitä, jotka osa on tosi helppoja, aurinkon nousua ja aurinkon laskua ja kuun eri vaiheita tai jotain yksityiskohtiakin kuusta. Mutta kaikki nämä ilmiöt on sillä lailla ajateltu sinne bongaukseen, että kuka tahansa ne pystyy bongaamaan. No siellä on muutama bonusilmiö, jotka on vähän hankalampia, ja tämä esimerkiksi tämä auringonpimennyskin on laitettu bonusilmiöksi sen takia, että jos nyt on jossain semmoisessa paikassa, missä vaan on pilvistä ja on jäänyt jalkakin vielä johonkin juuren väliin eikä pääse mihinkään liikkumaan, niin sittenhän tämä missaa tämän auringonpimennyksen. Ja sen takia se on bonusilmiönä siinä. Mutta kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa bongaa 100 haaste ja osallistua siihen. Sinne sivuille voi kirjautua halutessaan myös ja sitten täpätä sieltä ilmiöitä, että kuinka monta on niistä 100 saanut bongattua. Mullakin on yksi hyvä ystävä, joka on aina silleen, että koska Tuukka mennään täppäämään seuraavaa. Ja sitten katsellaan sieltä listasta, että seuraava, mikä voisi olla vielä näkemättä. Ja tänäänhän tulee, mun listalle tulee auringonpimennystäppä. Niin mullekin, haa. Kaikki, jotka sen ovat tänään nähneet, ovat saaneet tämän harvinaisen bongauksen tehtyä. Pitäisikö sun, Tuukka, näyttää niitä sivuja? Joo, mä näytän niitä sivuja. Se voisi olla niin kuin havainnollista. Kyllä, kaikki nämä ilmiöt tässä ilmiölistassa, missäs mulla on tuolla bongaus 100, ei ole sellaisia tähtitaivaan ilmiöitä, aurinkoa tai kuuta tai tähtikuviota. Eli tuolta ylhäältä näkyy, että bongaa100.fi. Ja tuossa kerrotaan ajankohtaisista ilmiöistä, mutta katsotaan tätä ilmiölistaa. Ilmiölista on tämmöinen. Sieltä näkyy, että mä oon bongannut aika monta, kun mä oon ollut niin ahkera tässä. Eli ilmiölistasta. Sulla on kotikenttäetu. Niin on, mutta väitän, että en ole käyttänyt vilpillisiä keinoja. Enkä ole edes aloittanut etukäteen. Eli tänne tulee tämmöinen lista ilmiöistä, joka alkaa auringon noususta ja auringon laskusta. Ja sitten
Ne on luokiteltu erilaisiin ilmiöluokkiin, on aurinkoilmiöitä, kuuilmiöitä, planeettoja, tähdistöjä. Sitten on myös omat suosikkiluokkani. Täältä katsotaan joku suosikkiluokista. Ne on siellä lopussa. Maailmankaikkeuden perimmäinen rakenne. Esimerkiksi täältä löytyy tällainen maan ratakierroksen, akselikierroksen ja kuun kierroksen yhteismitattomuus. Eli täällä on myös tällaisia, missä pitää miettiä, että no miten nämä pallot oikein täällä liikkuu täällä meidän avaruudessamme. Tai sitten on tällaista elämä maailmankaikkeudessa. Itse olen näköjään bongannut elämän 8. päivä huhtikuuta. Mistä se löytyi? Nyt en muista, että mikä se oli, joku erityisen huomiota herättävä elämän ilmentymä. Mutta on myös sitten tästä elämästä yksityiskohtia pari muutakin, että jos menee kesällä uimarannalle ja sinne onkin ilmestynyt ikäväksi sinilevää, niin siitä saa täpättyä itselleen yhden bongauksen, koska sinilevä ei suinkaan ole levä, vaan bakteeri, joka on lähimpänä niitä bakteereita, jotka olivat ensimmäisiä elämänmuotoja täällä maapallolla. Ja myöskin sitten on aikaperspektiiviä löytyy, että täällä haastetaan bongaamaan semmoinen elämänmuoto, joka elää vanhemmaksi kuin ihminen. Eli monenlaisia ilmiöitä täällä on. Tätä sivustoa kannattaa käydä, vaikka olisi silleen loppu, päätyi siihen, että en jaksa nyt bongailla. Siellä on vaikka mitä ihmeellisiä juttuja joka tapauksessa vinkattuna, että voi omaksi harrastuksekseen tai opettaja luokkalaistensa kanssa käydä katselemassa tai ihan mitä vaan. Eli vuoden loppuun asti aikaa bongata 100 maailmankaikkeuden ilmiötä ihan omin aistein. Hieno mainospuhe. Sä olet harjoitellut tätä selvästi, eikä sattumalta ehkä, koska Tuukka sattuu olemaan se henkilö, joka on kirjoittanut ne kaikki ilmiöiden kuvaustekstit itse asiassa. Joo, ja tätä on kyselty kyllä monesti, että mikäs tämä kampanja oikein on. No niin, hyvä juttu. Jos jotakuta, erityisesti jos täällä sattuu olemaan meillä helsinkiläisiä katsojia, uskon, että muutama löytyykin, niin jos kiinnostaisi kuulla lisää tästä kampanjasta, niin koska me Tuukan kanssa tykätään niin kauheasti olla äänessä tälleen niin kuin netissä, kuten kaikki varmaan on havainneet jo kauhukseen tässä, niin me itse asiassa tehdään vähän samantyyppinen lähetys kuin mitä tämäkin on nyt lauantaina, siis yli huomenna, kello 13-15. Laitan sen heti, kun tämä pimennysrumba on ohi, niin aion laittaa sen Ursan etusivulle, eli sieltä löytyy sitten linkit osallistumiseen, eli vietetään Helsinki-päivää lauantaina, ja Helsinki-päivää ei nyt, siellä ei ole mitään tällaisia isompia happeninkejä, mutta me kun ollaan aina siihen, no ei nyt aina, mutta hyvin pitkään on osallistuttu Helsinki-päivän juhlimiseen, niin päätettiin osallistua silti, ja annetaan bongaa 5 tällaista stadilaista bongausvinkkiä, ja me katsotaan vähän säätäkin, että mitkä olisi sellaisia, mitkä pystyisi juuri lauantaina bongaamaan. Ja itse asiassa Tuukka myös kattelin sääennustetta, että se ei olekaan ollenkaan niin paha enää kuin mitä se oli, että voi olla, että meillä onkin selkeän sään ilmiöitä päästään esittelemään, mikä on aika jees. Pahoittelen, että mulla on kestänyt tässä niin pitkään, mutta meillä on tullut tosi paljon kuvia. Niin mulla on viimeinen kyllä tässä niin menossa. Ja aivan kohta päästään katsomaan meidän katsojien kuvia. Tosin ne on mulla vielä lisättävä siis tänne tähän PowerPointiin. Onko täällä tullut mitään hyviä kysymyksiä? Sillä Q&A:ssa näyttäisi olevan. Täällä onko harvinaisin eklipse Venuksen ylikulku? Siitä ylikulusta jo puhuttiinkin. Ja kyllähän se siis on. Niin totta, se on tullut jo ennen kolme. Kyllä. Ja esimerkiksi nyt tässä bongaa 100 haasteeseen viitaten vielä, niin jos joku sitä kelaa jo läpi, että mitä kaikkea siellä on, niin
just se Venus on hankala planeetta tänä vuonna, koska se on koko vuoden pysyttelee tosi tosi matalalla tuolla taivaalla silloin, kun se olisi näkyvilläkin. Eli sinne haasteeseen on monenlaisia ilmiöitä laitettu, mutta ne on pyritty pitämään semmoisina, että kuka tahansa ne voisi havaita ja ne ei olisi liian vaikeita. Eli Venus on siellä listalla, mutta se on laitettu vaativaksi sen takia, että juuri tänä vuonna se on hieman vaativalla tavalla näkyvillä tuolla taivaalla. Muutenhan Venus siellä taivaalla on älyttömän kirkas ja oikein pistää silmää. Ei tarvitse suojalaseja, mutta muuten kyllä herättää joo, siis huomiota. Viime vuonna Ursaan tuli suunnaton määrä yhteydenottoja. Kysyttiin, että mikä ihme on se kirkas, loistava tähti siellä iltataivaalla. Ja sehän oli siis koko kevään, loppuvuodesta ja sitten koko kevään, niin tosi kauniisti näkyvissä, mutta siis viime vuonna. Sitä ei voinut olla siis näkemättä. Peräti kysyttiin, että onko kukaan raportoinut, että siellä on nyt tällainen kirkas pallukka näkyvissä, että mistä ihmeestä siinä on kyse. Se oli aina rauhoittavaa, että ihan Venus se vaan, ei mitään hätää. Venus ja Siriushan on tuollaisia kirkkaita kohteita siellä taivaalla, jotka monesti tulee Ursankin puhelinlangoilta tai sähköpostista kysymysten muodossa, että mikä toi on, toi noin kirkas piste tuolla taivaalla. Tuukka, kun me juteltiin tässä näistä pimennysjutuista ennen kuin me ruvettiin tätä lähetystä tekemään, tai siis kun me tehtiin suunnitelmia sitä varten, juteltiin vähän, että missä me oltiin silloin, kun oli tämä 1990 edellinen täydellinen pimennys, ja meillä oli aika erityyppiset kokemukset siitä. Niinpä olikin. Että sulla oli ilmeisesti parempi kuin mulla. Mun muistikuvat siis siitä, tästähän on jo, 31 vuotta aikaa. Ja tämän meidän keskustelun, Annen ja minun kanssa, meidän välisen keskustelun jälkeen mä satuin niinku näkemään tässä isän, jolloin silleen, että hei, et muistatko sen vuonna 90 aurinkopimennyksen, että eikö me oltu katsomassa sitä siellä Valoheinänmäellä, mutta onko pilvistä vai miten se meni? Koska tästä, kun on eri ihmisten kanssa jutellut tästä vuoden 1990 pimennyksestä, joka näkyi Suomessa täydellinen aurinkopimennys, nyt jos joku muistaa sen päivämäärän, se oli kesän suunnilla. Heinäkuun 22. No niin, hyvä. Heinäkuun 22. Niin siitä on monenlaisia erilaisia kokemuksia ensinnäkin sään puolesta. Useammat ihmiset on ollut ajautuneet paikkaan, jossa on ollut pilvistä tai satanut vettä. Mä muistan, että silloin Paloheinämäellä oli paljon ihmisiä. Se oli tosi aikaisin aamulla. Me oltiin siellä veljeni ja isäni kanssa katsomassa. Ja jos ei se nyt ihan koko aikaa näkynyt, niin se oli puolipilvistä. Ja kyllä se niin kuin näkyi se. Meillä oli jostain pimennyslasit, en enää muista mistä. Ja kyllä se niin kuin näkyi se syvin vaihe ja se täydellinen vaihe. Ja tuli pimeätä ja linnut lakkas laulamasta ja siihen tyyliin. Näetkö tähtiä taivaalla sinä? No sitä mä en muista. Et muista? En. Luultavasti mä en osannut edes niin kuin katsoa, että semmoinen olisi mahdollista. Mahdollista, että voisi silloin nähdä tähtiäkin taivaalla. Tai sitten just silloin oli pilvistä, kun oli se pimennyksi, se syvin vaihe, niin joo, täydellinen vaihe. Mulla on ainoa niin kuin semmoinen mielikuva tai muistikuva siitä näkymästä on vasta sen jälkeen. Semmoisella puolipilvisellä taivaalla vielä oli jäljellä tosi niin kuin varmaan 80% peittynyt siitä tai jotain sellaista. Mutta sitten, koska se oli aikaisin aamulla, niin sitten oli jo menossa takaisin nukkumaan. Ja se oli niin kuin se viimeinen vilkaisu siihen. Joo, mun tapauksessa tämä tilannehan oli siis sellainen, että mulla ei ole mitään havaintoa siitä, että kertoiko kukaan mulle, että etukäteen, että tämmöinen pimennys on tulossa. Mun syvän subjektiivinen kokemukseni tästä tilanteesta oli se, että mut raastettiin sängystä väkisin. Vanhempani veivät minut ja veljeni pellon laitaan, oltiin mökillä tuolla Hämeen suunnalla ja oli pilvistä. Ja mä olin 12 ja en silloinkaan vielä kauhean silleen hyvä aamuihminen, niin
mä en niin kuin voinut ymmärtää sitä, että miksi minua näin vääryyttä kohdistetaan kohtaan ja tällaista julmuutta harjoitetaan, mutta sen mäkin sentään muistan, että vaikka oli siis pilvistä, niin tuli selkeästi pimeämpää sen täydellisen vaiheen aikana ja niin kuin viileämpää. Että jopa minä, joka en ymmärtänyt mitään näiden asioiden päälle siinä vaiheessa, siitä jäi tämmöinen muistikuva, ei pelkästään se kohtuuttomuus, että mut tällä lailla sinne raastettiin. Mutta on kyllä pakko sanoa, että silloin mä en, mulle ei niinku yhtään avautunut se, että miksi voisi olla hienoa, että kuumenee auringon eteen. Että sillä lailla mä olen valmis antamaan synninpäästön kaikille, jotka ei edelleenkään ymmärrä, että mikä ihme tässä nyt on niin hienoa. Tietysti olin silloin 12, että kyllä nyt aikuisten pitää ymmärtää, että tämä on kohtuuttoman eeppistä ja ilon aihe. Mutta tosiaan mulla oli siis tämmöinen tämä mun tarina. Ja mulla on melkein täällä kuvahommelit valmiina. Joo, toi mulla olisi tohon, että voiko sitä ymmärtää, kuinka erilainen se, tai kuinka niin kuin poikkeuksellinen tapa, poikkeuksellisen tuntunen ja poikkeuksellinen kokemus se on, että aurinko peittyy siellä ikään kuin päivä taivaalla. Voiko sitä ymmärtää ilman, että sit on kokenut sen? Monethan on sitä, jotka on useamman täydellisen aurinkonpimennyksen käyneet katsomassa jossain, niin sanoo, että se pitää itse kokea, että se on tosi poikkeuksellista, vaikka niitä tulee tyyliin kerran vuodessa tai vähän useamminkin jossain puolella maapalloa, niin ei se niin kuin yhden ihmisen kohdalle osu kuitenkaan usein, ellei sitten sitä varta vasten matkustele katsomaan. Ja mä oon kerran ollut matkustanut silloin pari vuotta sitten Chileen katsomaan, tai hakeuduin Chileen muutenkin silloin, kun oli se täydellinen aurinkonpimennys, niin olihan se nyt aika poikkeuksellista. Niin kuin paljon asioita, ilmiöitä ilmassa ja meneillään, ja se näkymä, semmoista mitä, vähän niin kuin leffakamaa. No, siis pakko sanoa, että jos mä olisin silloin 12-vuotiaana nähnyt sen täydellisen pimennyksen, enkä vaan pilviä, ja tuli niin vähän pimeämpään, niin ehkä se olisi tehnyt muhun syvemmän vaikutuksen, ja tieni tähtitieteen pariin olisi ollut vähän lyhyempi, nyt se kesti aika pitkään nykyisellään, ehkä osin näiden pilvien johdosta, mutta joo, et ei ollut kauhean vaikuttava tilanne se. Mutta sen voisin sanoa, että meillä tosiaan siis pimennys on loppunut jo siellä sun täällä. Esimerkiksi Helsingissä on päättynyt tuossa muutama minuutti sitten. Kello on nyt 3:18. Se on edelleen käynnissä tuolla Oulu-Sodankylä-Utsjoki-akselilla ja vielä Joensuussa, joka on sitten idemmässä. Eli tässä nähdään se, että mitä idemmässä ja pohjoisemmassa ollaan, niin sitä pidempään se ikään kuin on kestänyt. Ja mekin päätellään lähetys tuossa puolen aikaan. Eli nyt jos tulee vielä mieleen jotain kysymyksiä, niin kannattaa laitella nyt niitä. Täällä on aika mahtavia tarinoita tullut tänne chattiin. Kiitoksia siis niistäkin, vaikka me ei välttämättä siis lueta niitä ääneen tässä, mutta super jees. Mä näytän vielä viimeisimpiä kuvia. Mä en ihan kaikkia, ihan vaan niinku tämän työläyden vuoksi saanut nyt tähän aikaiseksi, mutta mä näytän nyt täältä muutamia hetkinen. Tässä kun me suunniteltiin tätä lähetystä, niin meillä oli tämmöinen ajatus myös, että sit voidaan välillä kuunnella semmosia aurinkopimennysaiheisia biisejä, mutta ennen kuin me päästiin edes miettimään sitä, että voiko tässä nyt soittaa ja tuleeko tekijäoikeudet ja muuta vastaan, niin eihän me keksity hirveän montaa biisiä muita kuin Bonnie Tylerin kappale, joka muuttui muotoon Partial Eclipse of the Heart. Ja se ei enää kuulostanut yhtään niin dramaattisesti, niin se on totta. Ja joo, sitten tietysti tuli jotain Pink Floydia ja jotain muuta, mutta jos tiedätte hyviä aurinkopimennysaiheisia biisejä, niin vinkatkaa myös. Käykö Black Hole Sun? Sehän voisi käydä, joo. Kyllä se ainakin rengasmaisee. Niin. Hei, nyt vähän näitä kuvia tästä vielä. Tässä meillä on, mä pahoittelen, mulla loppui
päänsisäinen kaistan leveys siinä kohtaa, kun mä näitä tein, että mä voi olla, että täällä ei lue sitten enää paikkakuntia, mistä nämä on otettu, mutta yritin nimet saada ainakin oikein. Tässä on kiikareiden läpi Satu Parssinen saanut kuvattua tuota pimennystä valkoiselle kirjekuorelle heijastettuna, oikein hyvin näkyy. Sitten on vähän on pikkuisen järeämmät, korkeamman kaliberin tai suuremman kaliberin laitteet. Irene ja Kari Pyyllä on sitten observatorio takapihalla vissiinkin, ja sieltä on sitten saatu aika kirkas ja tuommoinen selvärajainen kuva pimentävästä auringosta. Aika hieno leikkimökki. On, kyllä. Aika hienot nuo koneistot. Kyllä, siitä voisi tarkemminkin kysellä, kyllä. Mutta tässä on sitten tosiaan Jarno Mäenpää hienosti tässä, niin kuin sanottiin, että kaiken näköisiä pahvibokseja löytyy tuota huushollista, kyllä varmaan sieltä, se on täältä trampoliinilläkin myös taustalla, mutta tässä on tosiaan siis, on sitten kiikareilla jälleen kerran saatu aika tarkka ja nätti kuva pimennyksestä. Niina Mäkikihniä lähetti tällaiseen tosi hienon kollaasin. Oli erittäin helppo näyttää kaikki kuvat tämän avulla. Tämä jotenkin tulee mieleen, että tämä saattaa olla myöskin Instagramissa, kun tämä on näin hienosti tähän sommiteltu ja tämmöinen hienon neliön muotoinen. Mutta, ja tässä on myöskin kuvattu nätisti noi sirpit, mitä on heijastunut siihen paperille puun juurelle. Tosi hienoa. Aika mainio kavalkaadi. Miranda Smed. On, nyt on hyvin tutun näköinen boksi jotenkin selvästi, mutta toi näyttää niin, vielä siltä, että se on jogurttipuutin kanta. Oh. Mahdollisesti siis raejuusto käy myös, erilaiset hapatetut soijatuotteetkin. Joo. Ja tuossahan on ihan noin, on katseluaukko ja toi sommiteltu, ihan kuin tässä mulla. Kyllä, mutta tosi hienosti näkynyt sitten boksin sisällä toi, vielä silleen, että siinä on vähän tuollaista heijastumaa, että se näyttää melkein kuin siinä olisi vähän pilviä ympärillä. Kyllä. Nätin näköinen. Sitten meillä oli vielä Anthony lähettänyt tämän näköisen, hauskasti ikään kuin tuolla se, että silmät suorastaan niin kuin näkyy tuossa veikeen näköinen. Olikohan mulla vielä yksi? Oli vielä Jani Halttuselta. Tämä on myös kiva, kun tämä on otettu sieltä laatikon sisältä. Tässä on tämmöinen, tätä kun katsoo ja mittasuhde ei... välittömästi ei. Jo ilmeen, että vähän silleen, onko tämä jossain ladossa? Totta, mistä sinne. Tässä on kyse? Tämä on hieno kuva. Kyllä. Pikku ukkelit sinne vaan sisälle. Lego-ukkoja voisi laittaa sinne seikkailemaan sinne kiikareiden kanssa ehkä. Taatusti on Lego-kiikaritkin olemassa. En tiedä onko, mutta olen, ja joku kaukoputki aivan taatusti olemassa. Chattiin tänne on tullut tosi paljon niin täältä rupeaa tulee jo kiitoksia, ja kyllähän niitä nyt tässä vaiheessa jo voi laittaa, koska ei meillä mitään suurta loppuhuipennusta varsinaisesti tässä enää ole hilassa. No, kyllä mä sanoisin, että tässä kun on 3 tuntia vedetty suoraan lähetystä, niin kyllä alkaa vähän jo iso pyörä vippaamaan, kuten sanotaan, ja mitään älyllistä täältä ei välttämättä ole kyllä jo ainakaan multa enää tulossa. Musta on ihastuttavaa, Maria on kertonut, että oli itse myös 12-vuotias siellä sen edellisen täydellisen pimennyksen aikaa, ja oli vaikuttava, mutta minusta ei tullut tähtitieteilijä. Tekisi mieli kysyä Marialta, että näitkö sen sitten ei-pilvien läpi, että näetkö sen ihan niin kuin kokonaisena, että se voi olla. Sitten täytyy kyllä kysyä, että jos näet sen ihan niin kuin selkeältä taivaalta, niin sitten täytyy kyllä kysyä, että mikä on perustelusi tälle, että sinusta ei tullut tähtitieteilijää. Vitsi. Täällä myös Jarkko kertoo siitä vuoden 90 pimennyksestä, joka jäi pilvien taakse, mutta teki silti vaikutuksen. Hän on suurempi henkilö kuin minä sisäisesti. Mä olin vaan katkera. Joo. Mutta hauskaa. Sulla oli vielä joku tämmöinen pimennyskokemus Chiilestä. Sä olet ollut Chiilessä kokemassa täydellisen pimennyksen. Kerropas se vielä. Siis joo, se oli 2 vuotta sitten kesällä tai talvella. Siis Chiilen talvihan oli siellä. Heinäkuun alkupäiviä
Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä suunnittelin lomamatkani sillä lailla, että menen nyt tuollaiseen paikkaan, missä näkyy samalla auringonpimennys, eli tavallaan se oli auringonpimennysmatka. Ja se oli näin aikuisiellä ensimmäinen ja ainoa täydellinen auringonpimennys, minkä mä oon nähnyt. Säät meni kohdilleen. Tietysti paljon, suuri kiitos kuulu myös Jari Mäkiselle ja Marko Pekkolalle, jotka sitten siellä paikan päällä järkkäili siinä pimennyksen yksityiskohtia. Ei siis taivaallisia asioita, vaan että päästiin sopivaan paikkaan havaitsemaan sitä. Ja oli paikallisia apureita ja sillä lailla, että meillä oli hyvät paikat sitä katsovessa. Nimittäin kun tulee täydellinen auringonpimennys johonkin semmoiseen paikkaan, mihin on helppo ihmisten päästä, niin siellähän on yhtäkkiä niin kuin silleen satoja tuhansia ihmisiä ja niin kuin, että majoitukset pitää kyllä varata etukäteen ja tuollaista, jos ei meinaa mennä telttameiningillä. Ja jos meinaa mennä telttameiningilläkään, niin Pohjoismaissa vaan on ne jokamiehen oikeudet. Mutta se oli hirveän myöhään päivällä, mutta kuitenkin auringon laskiessa, että se päättyi siihen, että aurinko katosi sitten horisontin taakse. Se täydellinen vaihe oli mennyt siinä jo ohi. Mutta just niin kuin aina voi lukea niitä kuvauksia, niin kun tulee täydellinen vaihe, niin vähän sitä ennen siellä luonto alkaa käyttäytyä oudosti ja tulee semmoisia varjonauhoja sinne näkyy, kun ihmissä ilma väreilee. Ja siellä myös harrastettiin tätä munkki, kauha, rinkilä, kauha juttua, mutta semmoisilla tuoleilla, missä oli reikiä. Ja sitten kun tuli se täydellinen vaihe, niin ei pelkästään eläimet alkanut käyttäytyä oudosti, vaan myös ihmiset alkoivat käyttäytyä. Meinaatko? No meinaan, koska suurimmalle osalle ihmisiähän, ja myös ne käyttäytyy oudosti, kenellä ei se ollut ensimmäinen mennessä, niin se on kuitenkin niin erilainen ja erikoinen tapahtuma, että yhtäkkiä siinä se näkee niin selvästi niiden lasienkin läpi, että tuossa se nyt meni siihen auringon eteen se kuu, ja sitten voi ottaa ne lasit vielä pois ja katsella ympäristöä. Että kyllä siellä kaikenmoisia huutoja ja innostuksen purkauksia niin kuin oli myös ilmassa. Ja sillä lailla se oli niin kuin hieno kokemus, että jos kuulee tämmöisen vinkin, että kerran elämässään kannattaa käydä katsomassa täydellinen auringonpimennys. Jotkut sanoo, että se pitää kokea, koska se on niin ihmeellinen juttu. Ja ainakin se oli tosi, tosi, tosi makeeta. Mä uskon sen. Täällä niin on vielä tullut jotain tarinoita tänne. Untamo kertoo tarinan, missä hän oli pieni lapsi ja oli ulkona. Pimeni, kylmeni, linnunlaulu loppui, olin hämmentynyt. En osannut kertoa aikuisille kokemastani. Aikuisena hoksasin, että kokemukseni oli auringon pimennys. Musta toi myös toi Velimatin kommentti on mahtava, että joo, linnut hileni, mutta murhaisten liikkeessä ei havaittu mitään muutoksia. Mikä tavallaan on mielenkiintoinen havainto eläinmaailmasta sekin. Kyllä. Mä luulen, että Tuukan täydellisen pimennyksen tarina oli sen verran pysäyttävä, että ja meillä on tässä pari minuuttia lähetysaikaa enää muutenkin suunniteltua lähetysaikaa jäljellä. Et mä melkein luulen, että me voitaisiin tässä nyt ikään kuin käärästä homma loppuun. Ja täällä vielä kysytään, että minä vuonna oli 21. kesäkuuta oleva auringon pimennys, hän sen ehti unohtaa. Niin se oli se tämä. Oliko se 39? Kyllä. Eli tämä rengasmainen pimennys Lounais-Suomessa 21.6.2039. 18 vuotta sinne sitten sitä odottelemaan ja jo suunnittelemaan, että mille paikkakunnalle aikoo tiipiinsä pystyttää siellä. Joo. Kiitoksia kaikille. Tämä on ollut meillekin aika unohtamaton elämys. Tämä on ollut paljon liikkuvia osia tässä lähetyksessä ja tämä oli aika siistiä. Meillä oli varsinkin siellä alkupuolella koko ajan tupa täynnä, 500 katsojaa ja en uskalla edes arvata, miten Iltalehden ja MTVn puolella sitten on mahtanut tilanne olla. Kiitos ihan super paljon kaikille osallistujille ja tosiaan seuraava auringonpimennys osittainen on ensi vuoden
lokakuussa. Ja Ursa tiedottaa siitäkin ja tulevista kuun pimennyksistä myöskin. Hyvä. Kiitos myös kaikille, jotka lähetti kuvia. Ja Utsioltakin. Oikein kiitos, paljon kiitoksia Utsiolta, vaikka meillä olikin pilvistä. No niin. Toivottavasti saitte edes vähän tästä ikään kuin jotain takaisin. Kyllä, oikein paljon. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos Juhani ja kiitos myös muille. Kiitos kaikille meidän ensinnäkin meidän Kaivarin tiimille, jolla oli vähän teknisiä vaikeuksia, mutta kiitos heille. Siellä oli Paula Virtanen ja Mikael Jaan ja tietysti meidän paikallisyhdistysten edustajille, jotka ovat täällä olleet meillä panelisteina. Ihan mieletöntä, me saatiin 7 paikallisyhdistyksestä tänne kommentteja. No niin. Joo, minun puolestani kanssa tosiaan kiitoksia. Tässä näköjään tämä kamera ei enempää suostuminen päälle. Mä oon tyytyväinen siitä, että tämä silloin, kun oli tämä syvin vaihe, niin meillä kuva tuli kiltisti. Kyllä se oli erinomaista. Kun tämä on täällä tällaisen metallisen kupolin sisällä, niin tässähän voi olla, että nämä yhteydet vähän silloin tällöin pätkii, miten sattuu, mutta oli mahtavaa olla mukana ja olen tosi tyytyväinen, että onnistui. Mikael Jaan kävi tosiaan tuossa vähän kanssa potkimassa tätä verkkopuolta ylöspäin, niin kiitos tosiaan hänellekin minun puolestani. Ja sulla on ollut siellä päivän lämpimät oltavat, niin... On ollut kyllä kuumin työpäivä mulla kyllä niin ihan pitkään aikaan, että joo. Suihku odottaa, kun... Oh. Suihku odottaa itse. Onhan tuossa meri aika lähellä, että... Mattolaiturilta sieltä joo. Hyvä. Joo. Yes. No niin, laitetaan täältä pillit pussiin ja kiitokset vielä kaikille. Ja ne, jotka eivät vielä kyllästyneet, niin lauantaina sitten Helsinki-päivän bongausvinkkejä jauhetaan täällä. Kello 13-15 ja annatte mulle ihan hetkisen, niin mä laitan sen Ursan etusivulle. Ehkä saatan hetkeksi nostaa jalat ylös, mutta sen jälkeen. Tänään vielä kuitenkin. Yes. Yes. Moikka kaikille. Kiitos.